Ja tervetuloa te kaikki, noin 100 henkilöä siellä langoilla. Ja kiitos Oskar, että kutsuit ja alun perin Leena ehdotti tätä minulle jossain vaiheessa. Suostuin kevät-talvella, nyt koen lievää eksistentistä ahdistusta, kun olen tässä tilanteessa, mutta tästä selvitään. Laitan saman tien tuon esityksen jaon päälle. Tuosta. Näkyykö se nyt studioon tai kaikille? Hyvä. Näkyy. Hyvät ihmiset, otsikossa on kolme vaativaa käsitettä. Eksistentiaalinen ahdistus ja itseys. No, mitä tarkoitan eksistentiaalisella ahdistuksella ja itseydellä? Mikä on eksistentiaalisen ahdistuksen yhteys? Ja mitä on se, mitä se on itseydeksi? Mikä kutsuu? Kuka kutsuu? Se on kaikkein olennaisin kysymys tässä esityksessäni. Olen aika mahtipontisesti kuvannut tätä lähtökohtaani seuraavalla tavalla. Saatte sen luettuakin siitä dialta, mutta se intro tai tiivistys naulaa kiinni sen, mistä aion tänään teille noin 45 minuuttia puhua. Eli perustelen puheenvuorossani eksistentiaalista ahdistusta muistutuksena siitä, että individualistisen kulttuurin tai sosiaalisen moraalin vastaukset eivät riitä, kun elämänsä rajallisuuden tiedostava kysyy, kuka olen ja miksi elän. Oman elämänsä rajallisuuden tiedostanut ymmärtää, ettei kysymys ole vain yleisesti ihmisen traagisesta osasta kuolevaisuudesta, vaan minun erityisesti ainutkertaisesta elämästäni ja sen ohimenevyydestä. Elämänsä traagisuuteen herännyt tuntee eksistentiaalista ahdistusta, jota luonnehdin esityksessäni itseyden kutsuksi. Kerron teille kohta, millaisia perusteluja eksistentiaalinen ahdistus on saanut filosofiassa. Tällöin keskeinen jäsenyslinja on ontologinen ahdistus ja psykologinen ahdistus ja niiden yhteys. Niistä puhun hetken kuluttua. Mutta ensin on määriteltävä käsitteitä. Se on vaativa tehtävä ja en varmastikaan pääse ihan viimekätisiin määrittelyihin näin laajoista teemoista, mutta sanotaanko, että tämmöisiä heuristisia määrityksiä siitä, mitä on eksistentiaalinen, mitä ovat ahdistuksen variaatiot, mitä tarkoitan psykologisella ahdistuksella, ja mitä sitten ontologisella ahdistuksella, joka on tämän esitykseni peruskäsitepari. Ja mitä sitten tarkoittaa kaiken kaikkiaan eksistentiaalinen ahdistus. No, vaikka ahdistussanan ensimmäinen mieleyhtymä on yleensä kielteinen, puheenvuorossani yritän valaista ahdistuksen havahduttavaa merkitystä ihmisen herättäjänä kysymään, kuka minä olen ja mitä minä todella toivon ja haluan elämältäni. Miten minun olisi elettävä ja toimittava, ollakseni se, mikä parhaimmillani voisin olla. Siis näin ollen eksistentiaalisessa ahdistuksessa on henkisen kasvun mahdollisuus. Mennään ensin näihin psykologisiin ahdistuksen variaatioihin, joten missään nimessä aion kattavasti määritellä, vaan suunta-antavasti niin, että päästään kiinni tähän itse päivän pääteemaan. Useat ahdistuksen variaatiot ovat meille kaikille tuttuja. Vaikka ahdistus on henkilökohtainen, tunnistamme sen intersubjektiivisen meitä kaikkia yhdistävän luonteen. Ahdistuksen skaala on laaja, lievästä arkiharmituksesta erilaisiin mielenterveyden ongelmiin ja kärsimyksiin ja epätoivoon. Eksistentiaalinen ahdistus siinä mielessä, missä tänään siitä yritän puhua, se on jonkinlaista elämän virettä tai virittyneisyyttä, ei välttämättä alituista alakuloa tai epätoivoa, jatkuvaa hivuttavaa alakuloa, mutta se voi aktuaalistua, muuttua myös tuskaksi ja kärsimykseksi, jopa epätoivoksi, jos elämän olosuhteet ja näkyvät tai piilevät valtarakenteet estävät jatkuvasti omimpien mahdollisuuksieni toteutumista tai rikkovat ihmisen eheyden kokemusta. Ahdistus voi seurata
monistakin asioista. Se voi seurata myös huonosta omasta tunnosta ja syyllisyydestä, jos olen henkisen laiskuuden tai mukavuuden halun vuoksi laiminlyönyt omimpia mahdollisuuksiani. Ahdistuksen yleisinhimillisyys yhdistää meitä ihmisiä. Psykologinen ahdistus, joka koskee minua, sinua, meitä kaikkia henkilökohtaisesti erilaisissa elämäntilanteissa tai voi koskea päivittäinkin eri syistä. Se kumpuaa jokaisen henkilökohtaisen elämänhistorian, elämäntilanteen ja subjektiivisen maailmankuvan puitteiden mukaisesti. Viittaan tässä subjektiivisessa maailmankuvassa esimerkiksi Lauri Rauhalan filosofiaan. Se ei kuitenkaan ole sosiaalista hierarkioista ja valtasuhteista riippumatonta. Vähäosaiset voivat kokea ahdistusta ja häpeää varattomuudestaan ja osattomuudestaan. Määräaikaisia pätkätyöläisiä ahdistaa elämän epävarmuus ja putoamisen pelko. Heillä on paljon aikaa, mutta vähän rahaa. Hyväosaisilla on rahaa, mutta ei välttämättä aikaa nauttia arkielämän iloista. Elämäntilanteen epäsuotuisuus voi vaivata ahdistuksena myös hyväosaista. Esimerkiksi yliopiston professorin tuska koskee usein sitä, että nyky-yliopistossa hänen asiantuntemuksensa ja aikansa menee toisarvoiseen hallinnointiin ja rahan hankintaan. Koskaan ei ole aikaa syventyä kunnolla tutkimustyöhön. Tunne on sama kuin taidemaalarilla, jolla on idea ja edessään valkoinen kangas, mutta tarjolla ei ole värejä eikä siveltimiä. Mihin psykologinen ahdistus esimerkkeissäni viittaa? Se viittaa siihen, että aikamme on rajallista, ja että me ehdi tehdä sitä, mihin meillä voisi olla todellinen kutsumus. Psykologista ahdistuksesta voi tulla niin sanottua ontologista ahdistusta, ja toisaalta ontologista ahdistusta voi tulla psykologista ahdistusta. Ja nyt menen seuraavaksi siihen, mitä tarkoitan ontologisella ahdistuksella. Se, minkä taisin tuossa jättää alussa, menin vähän liian kiireesti itseni edelle. Määrittelinkö lainkaan sitä, mitä tarkoitan eksistentiaalisella? Sillähän minä tarkoitan ihmisen olemassaolon ehtoja, edellytyksiä, perustoja ja perusteita, nimenomaan ihmisen ominaista olemassaoloa. Ja olen siis ottanut lähtökohdaksi kaikkein yleisimmän, samalla kaikkein erityisimmän ihmisen olemassaolon määrittäjän. Ihmisen erityisen tietoisuuden maailmassa olemisestaan ajallisena ja rajallisena olentona. Ok. Tämä alkoi nyt eksistentiaalisen määritys tässä esityksessä. Ja kun puhutaan eksistentiaalisesta ahdistuksesta ihmisen olemisen yhteydessä ja tullaan filosofiselle tasolle, on miltei mahdollista ohittaa nykyaikaisessa filosofiassa Martin Heideggerin ajattelua. Ensinnäkin sanon sen, että en ole Heideggerin asiantuntija, vaikka omat filosofiset lähtökohtani alun perin kuupaavat pitkälti eksistentiaalisesta fenomenologiasta, ennen kaikkea aika paljon Maurice Merleau-Pontin ruumiin fenomenologiasta. Mutta Heidegger on tietyllä tavalla, piti hänestä tai ei, on ohittamaton, kun puhutaan olemisesta ja ajallisuudesta. Ja nimenomaan näistä teemoista on puhuttava, kun puhutaan ihmisen reaalisesta olemassaolosta, ihmisen kokemuksesta omasta olemassaolostaan. Siis ajan rajallisuuden kokemus kumpuavat psykologisesta ahdistuksesta, ja ne ovat yhteydessä syvempään ahdistukseen, jota monet filosofit, kuten Paul Tillich, teologifilosofi, nimittää ontologiseksi ahdistukseksi. Keskeisiä käsitteitä tällöin ovat oleminen ja ei ole. Muun muassa Tillichille ahdistus on suorassa yhteydessä ihmisen rajallisuuden kanssa, sillä se on tietoisuutta myös siitä mahdollisuudesta, että oleminen lakkaa, ei olemisen läsnäolosta. Martin Heidegger on Sein und Zeit-teoksessaan oleminen aika käsitellyt näitä teemoja,
Ja hän ei puhu siinä kirjassaan varsinaisesti ihmisestä eikä ihmissubjektista, koska hän yrittää karttaa näitä käsitteitä. Myöhemmin, kun päästään keskustelemaan, niin Leena Kakkori voi minua tässä vähän opastaa ja korjata, jos puhun sivusuuni. Leena Kakkorihan on Heideggerin filosofian parhaita asiantuntijoita Suomessa. Heidegger puhuu Daseinista, täälläolosta. Se on eräänlainen nimi ihmisen olemiselle. Siinä on kysymys siitä, että ihminen... Anteeksi, taustalta kuuluu jotakin. Siinä on kysymys siitä, että ihminen on omalla tavallaan tietoinen omasta olemassaolostaan, maailmassa olemisestaan, tietoinen toisaalta riippuvuudesta olemista yleensä, mutta samalla tietoinen siitä, että hän on tietyllä tavalla erityinen oleva maailmassa. Hän on oleva, joka kysyy olemisen mielekkyyttä. Ihmisen olemassaolon tapa on tietyllä tavalla, kuten Jussi Backman, jota tässä siteeraan, ja Miika Luoto. Ihmisen olemassaolo on tietyllä tavalla sillä tavalla erityistä, että ihminen on ekstaattinen olento samaan aikaan tässä täällä olemisessa, maailmassa olemisessaan. Tietyllä tavalla alituisesti myös itsensä ulkopuolella, koska hän tiedostaa ja tunnistaa rajallisuutensa. Hän tunnistaa myös riippuvuutensa ja tunnistaa myös äärimmäisen olemismahdollisuutensa, joka tarkoittaa sitä, että ihminen on tietoinen kuolevaisuudestaan. Kuolema on kaikkein äärimmäisin mahdollisuus ulottuvuus ihmisen olemassaolossa, joka asettaa sen rajan, mitä ihminen on ja voi olla. Siinä mielessä hän tietää toisaalta olevansa maailmaan heitetty ja toisaalta tunnistaessaan erityisyytensä ja kuolevaisuutensa hänessä herää sellainen käsiteulottuvuus tai kokemusulottuvuus, tätä voi Leena korjata tätä terminologiaa, jota Heidegger nimittää sorkeksi, huoleksi. Se on ihmisen erityinen olemassaolon tapa huoli maailmassa olemista, huoli maailmasta. Ja siihen liittyy se rajallisuuden kokemus kuolevaisuudesta. Jokapäiväisesti sosiaalisessa todellisuudessa, missä me kaikki elämme, synnymme johonkin tiettyyn yhteisöön ja tiettyyn yhteiskuntaan ja tiettyyn historialliseen aikaan. Meidän olemista määrittää tietynlainen jokapäiväisyys, elämme niin kuin kaikki muutkin. Ja se on tietysti tämmöisen sosiaalisen olemisen lähtökohta kieliyhteisössä. Me sosiaalistetaan ja me sosiaalistumme yhteisemme tapoihin, odotuksiin, ihanteisiin, arvoihin, päämääriin. Ja se on jokapäiväistä olemista, johon Heidegger viittaa termillä Dasman, tämmöinen neutri ilmaisu täällä olemisen tavasta. Mutta se, että me elettäisiin ikuisesti alituisesti pelkästään tämmöistä jokapäiväisen moraalin elämää, tarkoittaa myös sitä, että olemme vieraantuneita siitä, mitä me voisimme varsinaisesti olla. Ja tämä varsinaisuus paljastuu siis sen rajallisuudessa. Siinä, että jokainen meistä syntyy oman syntymänsä ja jokainen meistä kuolee oman kuolemansa. Siinä suhteessa me ollaan kaikki erityisiä. Ja me ollaan kaikki tietoisia tietyllä tavalla siitä erityisyydestä, mutta meille on ominaista tietenkin, että me emme jatkuvasti sitä ajattele, vaan etäännytämme sen kysymyksen ja torjummekin sitä. Jopa meidän mielenterveyden tietynlainen tasapaino edellyttääkin sitä, että me koko ajan mietimme sitä, että olen kuolevainen, olen kuolevainen, olen kuolevainen. Mutta tähän tietynlaiseen erityiseen maailmassa olemisen tapaan, ihmisen tapaan olla maailmassa, sisältyy mahdollisuus tulla omaksi itseksi, tulla varsinaiseksi itseksi. Ja Heidegger viittaa tähän Eigentlich-mahdollisuukseen, itseyden mahdollisuuteen, tämmöisellä kuin Ruf des Gewissens, oman tunnon kutsulla. Meillä on mahdollisuus herkistyä sille kysymykselle, että kuka minä olen, mikä minun tehtäväni tässä maailmassa on, mitä mielekästä on saada elämälläni aikaan.
Heidegger kutsui sitä omantunnon kutsuksi. Oikeastaan siinä on oikeastaan jo sanottu se, ei kannata tästä jatkaa Heideggeristä enempää. Siihen voidaan palata keskustelussa. Mutta noin kiteyttäen sanottuna ihmisen maailmassa olemiselle on tyypillistä ominaista se, että kun me synnymme maailmaan tähän täälläoloon, siinä esikäsittelyssä kielellisessä maailmassa olemisessa jo viriää tietynlainen, johon Heidegger viittaa, sorke, erityinen esikäsittelyinen tietyllä tavalla esitietoinen huoli maailmasta. Ja kun ihminen tulee osaksi kieliyhteisöä ja oman yhteisönsä päivittäisiä rakenteita, tätä Dasman rakennetta, hänessä voi aktuaalistua kirkkaasti kysymys siitä, että kuka olen ja mihin kuulun ja mitä minun tulisi elämässäni tehdä tässä rajallisessa olemisessani. Eli ihmisen olemiseen kuuluu mahdollisuus tulla varsinaiseksi itseksi, mitä ikinä se tarkoittaakaan, mutta se itseyden horisontti asettuu vastaan ei-olemisen mahdollisuutta vasten. Oleminen, ei-oleminen, sitä dialektiikkaa vasten. Eli se sorke viittaa myös koko ajan siihen mahdollisuuteen, että oleminen lakkaa. Heideggerin filosofia ei ole helppoa. Ei etenkään sen niin sanottu popularisointi. No, tehdään asia vielä vähän monimutkaisemmaksi. Oikeastaan koko ajan minä kysyn kanssani sitä, että millä tavalla se eksistentin angst kumpuaa? Millä tavalla se on ihmiselle ontologisesti, siis olemisen perusteita koskevasti perimmäistä? Miksi ihminen ahdistuu olemassa olemisestaan? Nyt mä toin äsken Heideggerin kautta tämmöisiä aika vaativia filosofisia käsitteitä esille. Jatkan vähän tätä vaativuutta vielä tämmöisen psykodynaamisen tai psykoanalyyttisen näkökulman kautta. Jack Lacanin subjektifilosofian kautta. Lacan vaikutti Ranskassa ennen kaikkea 60-luvulla, oli hyvin kiistelty filosofi, juuret on psykoanalyysissä Freudissa ja toisaalta hegeliläisyydessä ja Marxissa. Ja Lacanin subjektikäsite on tietyllä tavalla antiteesi sille, miten länsimaissa filosofissa on pitkälti ja ihmistieteessä ajateltu subjektista eheänä subjektina. Tähän eheän subjektin käsitykseen kytkeytyy vahvasti myös ajatus, historian filosofin ajatus siitä, että me ollaan koko ajan ihmiskuntana menossa kohti edistystä, kun saamme paremmin tietoa siitä, että mikä tämä maailman rakenne on ja mikä on ihmisen olemus ja rakenne. Lacan kyseenalaisti tällaisen edistyksen ajatuksen ja käsityksen eheästä subjektista. Ja Lacanin lähtökohtana oli se, että ihminen, kun syntyy maailmaan, sosiaaliseen todellisuuteen, kieliyhteisöön, niin alun perin hän syntyy tietynlaiseen imaginaariseen suhteeseen, mikä tarkoittaa lapsen suhdetta vanhempiinsa ensisijaisesti äitiin, tämmöistä eheyden kokemusta ja jakamattomuutta subjektin ja objektin välille, koska hän samaistuu vahvasti äitiinsä. Mutta tämä eheyden tunne menee pirstaleeksi noin 1,5 vuoden iässä, kun lapsi tunnistaa peilikuvastaan, ymmärtää, että hän onkin erillinen subjekti. Ja samoin, kun symbolifunktio herää ja ihminen oppii käyttämään oman kieliyhteisönsä käsitteitä, nimeämään objekteja ja tekemään eroja kielellisesti, ja oppii tunnistamaan itsensä minänä ja toisen ihmisen toisena minänä tai sinänä. Se tarkoittaa Lacanilaisessa ajattelussa sitä, että tämä subjekti hajautuu, siis tulee etäisyys sen eheän maailmankokemuksen ja sitten sen ihmisen todellisen kokemusmaailman välille. Siis imaginaarinen
tarkoittaa sitä alkuperäistä eheyttä. Symbolinen tarkoittaa subjektin syntymistä kieliyhteisössä. Ja reaalinen on sitten se todellisuus sinänsä tavoittamattomana, mutta se kuitenkin, jossa toteutuu sekä imaginaarinen että symbolinen. Ja näin ollen subjekti on jotakin hajautunutta ja itselle vierasta lakanilaisessa ajattelussa. Mutta tämä itselle vieraus aiheuttaa ihmisen alituisen eheyden tarpeen, eheyden kaipuun ja nautinnon tavoittelun. Ihminen on lakanilaisessa ajattelussa haluolento, ja tämä halu ei mikään biologinen eikä vietinomainen lähtökohdaltaan, vaan se on ennen kaikkea siis siinä mielessä se lähtee tiedostamattomasta, mutta se on myös intersubjektiivisuuteen kurkottava, koska se halu hakee tunnustusta toiselta. Ja sen halun alkuperä on siis tässä rakenteellisessa subjektin hajannuksessa erilaisten järjestysten piirissä. Tämä on aika vaativaa ja tosi vaativaa siis popularisoida tätäkään. Mutta tästä mä yritän tulla siihen, todistella sitä, että miksi ihmisen rakenteellisessa, siis subjektin rakenteessa, ihmisen rakenteessa on tarve toisaalta tunnustukseen, että saisimme persoonallemme eheyden tunteen, tunnustuksen kokemuksen. Ja toisaalta me olemme ikään kuin tuomittuja tämmöiseen niin kuin eheyden hakemiseen, koska olemme rakenteellisesti hajautuneita. Ja tämä hajautuneisuus aiheuttaa tietysti ahdistusta, eksistentiaalista ahdistusta. No se pikapuoliin Lacanista, jo voidaan keskustelussa palata. Vähän erilaisia ajattelijaa, mutta kuitenkin tätäkin ajattelijaa yhdistää se, että molempien juuret ovat Hegelin tulkinnoissa. Niin sen verran vielä voisin tuosta Lacanista jatkaa, onko se omia muistiinpanoja, niin että. Lacanilaisessa ajattelussa moraalisubjektissa kasvamisessa on olennaista haluavan subjektin nautinnon säätely, joka tarkoittaa sitä, että kun me synnytään jokin tiettyyn kieliyhteisöön, tiettyyn yhteisöön, niin meitä aletaan tietysti välittömästi sosiaalistaa, tai me sosiaalistumme tietysti tiedostamattammekin, ja kun olemme kieliyhteisön osaksi, niin se on jo silloin tarkoittaa sitä, että olemme sen yhteisön jäseniä. Mutta kaikissa yhteisöissä vallitsee tiettynä omana historiassa aikakautenaan tietynlainen ideologinen hegemonia, tietynlainen merkityshorisontti, jossa tiivistyy se aikakauden kaikkein arvokkaimpana pidetyt käsitykset, ideaalit, päämäärät, näkemys ihanne kansalaisuudesta, näkemys erilaista identiteeteistä ja toivottavasta tulevaisuudesta. Ja lakanilaisessa ajattelussa on olennaista, että tätä haluavaa subjektia, sen nautintoa pyritään säätelemään. Moraalisubjektiivisuutta määrittää keskeisesti subjektin sisäisyyden ja yhteiskuntarakenteiden keskinäinen kietoutuminen ja se, millä tavalla tätä subjektin sisäistä maailmaa pyritään säätelemään sen sosialisaation mukaisen yhteiskuntajärjestelmän mukaiseksi. Ja on tärkeää oivaltaa, että tämä nautinnon symbolinen säätely, esimerkkinä vaikkapa nyt Suomen historia, noin 100 vuotta sitten Suomessa vallitsevat kristilliset kansalliset arvot ja kristillinen tämmöinen kaikenlaista yllykkeistä ja nautinnosta pidättyvä kunnon kansalainen oli ihanne kansalainen. Toisessa tasavallassa, kun Suomea luotiin toisen maailmansodan jälkeen hyvinvointivaltioksi, edelleen elettiin tietynlaisessa niukkuudessa, mutta lähtökohtana oli tasa-arvoideologia. Nyt on tärkeää oivaltaa, että nautinnon symbolinen säätely siis perustuu kulloisenkin aikakauden ja yhteiskuntajärjestyksen valtasuhteisiin ja ideologiseen hegemoniaan. Ja tällä hetkellä tätä hegemoniaa säätelee globaali kapitalismi ja tämmöinen uusliberaali taloudellinen fundamentalismi. Se määrittelee sosiaalista ja eettistä elämää talouden kriteerien ja odotusten mukaan. Uskomuksena on, että inhimillinen vapaus saavuttaa markkinoiden kautta. Globaalin kapitalismin hegemonian järjestelmä on sekoittanut
neuroottisen subjektin, joksi Lacan kutsuu tätä hajautunutta subjektia. Se on, meidän neuroottinen subjekti on meidän normaali tila Lacanilassa ajattelussa, koska me ollaan hajautuneita. Neuroottisen subjektin nautinnon säätelyn logiikan on siis sekoittanut tämä kapitalistinen järjestelmä siinä, sillä tavalla, että se ei enää edellytä sitä, että me lykätään nautintoa, vaan meidän tulisi nauttia välittömästi kaikesta mahdollista, mitä tämä kulutuskulttuuri meille tarjoaa. Se ei siis lykkää nautintoa. Ja Janne Kurjan psykiatrin mukaan ja Lacania seuraten voidaan todeta, että aikamme kansainvälinen politiikka ja talous perustuvat niin sanottuun pervertikon logiikkaan, mässäilevään ylikulutukseen, jossa nykyisyyttä eletään jatkuvasti tulevaisuuden kustannuksella velaksi. Me tiedämme ekokriisin keskellä tämän kaiken ja tunnemme kollektiivista ahdistusta ja torjunnan tarvetta, jotta meidän tarvitsisi luopua valitsemasta elämänmuodostamme. Tätä mä kutsuin tuossa kasvatusekokriisin aikakaudella kirjassa niin sanotuksi onkalon metafysiikaksi tätä torjunnan logiikkaa. No, tämä on siis nyt nopea kuvaus siitä, mitä saattaa määrittää ideologisesti tällä hetkellä. Mutta sitten kuitenkin on niin, että meistä ei tule niin sanottuja moraalisubjekteja tai minäolentoja muualla kuin sosiaalisessa todellisuudessa. Tässä viittaan Charles Tayloriin, kanadalaiseen noin 90-vuotiaaseen mestarifilosofiin. Hänen mukaansa yksilön atomistinen olemassa on yhtä mahdotonta kuin yksityinen kieli. Dialogisuus on minuuden perusta. Ja valitsevat moraaliset arvot ilmaisivat meille, mikä on arvokasta ja tavoittelemisen arvoista, ja antavat meidän elämälle viitekehyksiä. Kun elämän suunta on valinnut, saamme vastauksen kysymykseen, kuka olen, sisäinen identiteetti, ja sitten puolestaan tämä identiteetin kirkastuminen auttaa paikantamaan asemani yhteiskunnassa. Se kertoo, kenen joukoissa seison, eli antaa ulkoisen identiteetin ja elämän mielen. Ja nythän tässä on siis, me eletään ristiriitaisessa tilanteessa. Jos sosialisaatiotendenssit tietyllä tavalla perustuvat tällaiseen niin välineelliseen instrumentaaliseen järkeen, jossa tietynlainen tämmöinen niin tuotannon ja kulutuksen logiikka kuitenkin on edustamassa ideologista herruutta. Samallahan se sitten tarkoittaa sitä, että se itseksi tuleminen määrittyy tämmöisessä instrumentaalisen järjen viitekehyksessä. Eli miten se itseys on mahdollista, itseksi tuleminen. Se on kysymys sinänsä. Ja ennen kuin mennään siihen kysymykseen syvemmin, vielä muutama vakio samaiselta Charles Taylorilta meille kaikille, jotka yritämme etsiä autenttisuutta, aitoutta, aitoa itseä, varsinaista minuutta. Autenttisuuden etiikkakirjassaan Taylor kysyy, että miten autenttisuus voidaan löytää individualismia korostavassa kulutuskulttuurissa. Miten olla jotain erityistä suhteessa toisiin? Miten löytää elämän mielekkyys? No, kaikki tämmöinen kamppailu identiteeteistä, identiteettipolitiikkaista paljon puhutaan. Se on nimenomaan Taylorilaiskatsannossa. Siinä on kysymys siitä, että lopulta se taustalla on kysymys siitä, että jokainen haluaa olla oma itsensä. Jokaisella on myös oikeus olla oma itsensä. Toinen kysymys on vaan se, että voiko kulutuskulttuurissa päivän trendejä ja erilaisia psykokulttuurin tämmöisiä positiivisen pedagogiikan, positiivisen psykologian tai konsulttimaailman trendejä seuraamalla mennä kohti itseä vai onko se itse ikuisesti pakeneva markkinoille. No, läheisillä ihmisillä on suuri arvo. Rakkaus on keskeinen merkitys totta kai elämässämme. Ja jokainen meistä tarvitsee tunnustusta. Taustalla, no, tämä on ikuinen tunnustuksen tarve, mutta nykyaikaisessa filosofiassa, lasken 1700-luvun filosofiaksi, niin Hegel on tämän tematisoinut ennen kaikkea herra ja orjan dialektiikassa. Anerkennung, tai recognition, kuten Taylor sanoo. No, viitaten tähän instrumentaalisen järjen
faktuaaliseen tilanteeseen globaalin talouden aikakaudella. Richard Sennett sanoi, että arvostuksen kokemuksen puute on aikamme syvin eksistentiaalinen ongelma. Se, miten itse olen kuvannut tätä teknologisen järjen määrittämää aikaa, olen kutsunut sitä psykokapitalismiksi. Ja siinä mielessä, että ennen kaikkea psykologiset ominaisuudet, niiden joustavuus ja muokattavuus ovat tällä hetkellä keskeisiä tämmöisiä immateriaalisia tuotannontekijöitä tai kilpailutekijöitä, johon nykyinen innovaatio- ja yrittäjyysvetoinen yhteiskunta- ja koulutuspolitiikka pitkälti nojaavat. Ja tästä syystä aikamme informaatioteknologian talous ja tämmöinen elinikäisen koulutuksen välttämättömyys, jatkuvan oppimisen välttämättömyys, jos ei sinänsä mitään pahaa, se tulee valistuksen filosofiasta siitä käsityksestä, että jokaisessa ihmisessä piilee potentiaaleja, jotka voidaan saada koulutuksen kasvatuksen kautta kukoistamaan. Nyt tämä ideologia tai valistuksen filosofia on kuitenkin asettunut jo OECD-kehyksessä pitkän aikaa tämmöiseen tuotantotoiminnan kehykseen ja taloudellisen kasvun kehykseen. Ja kun teknologia uudistuu, teknologia muuttuu, me tarvitaan uusia kykyjä ja ominaisuuksia, immateriaalisia henkisiä ominaisuuksia. Ja tämä kehä on tietyllä tavalla loputon. Ja samaan aikaan tunnustuksen kokemus on mitä keskeisin ihmiselämän ulottuvuus. Ja tässä on, kuuntelin tuossa just eilen uutisista, kun haasteltiin koodaajaa, joka oli ollut muutaman vuoden muissa töissä. Hän oli 40-vuotias nainen ja hän totesi, että ei häntä enää tarvita, että kaikki se, mitä hän oli siihen asti oppinut, niin oli muuttunut vanhaksi ja vanha-aikaiseksi, että vaatii valtavan työn päästä kärryille. No, niin. Jos tämä määritelmäni niin psykokapitalismista pitää tarkkansa, niin psykokapitalistisen lisäarvo- ja voitontavoitteiden logiikan alaisuudessa. Ja jokaisesta meistä voi tulla väline, ja se tunnustus, jota me haetaan, niin se on aina tilapäinen. Nyt on noin kelloni mukaan vielä semmoinen 10 minuuttia aikaa, liki pitää oikeassa. Pitää sen 15 vielä, aloitettiin vähän myöhässä. Okei. Tuossa vähän kiire heti, mutta se mitään. No, niin. Tämä on meidän elämämme hyvin ristiriitainen siinä mielessä, että missään nimessä en halua väittää eikä haikaile mitään menneitä aikoja, kulta-aikoja, jossa ihmisen identiteetit olisi päässyt kukoistamaan paremmin kuin nyt. Päinvastoin, vaikka maailmassa on paljon vastakkainasetteluja, niin täällä on myös tietynlaista emansipaatiota tapahtunut, sanotaan vaikka nyt identiteettien piirissä, että monenlaiset identiteetit voivat samaan aikaan kukoistaa, vaikka nyt tuntuu, että on aika lailla niin kuin vastakkainasettelujen aikaa ja semmoinen huono fiilis koko maailmassa tällä hetkellä. Mutta että jos otetaan vähän pidempi perspektiivi ja ajatellaan, minkälainen maailma oli esimerkiksi 50-luvulla, jolloin esimerkiksi muistan Hesarin kuukausiliitteestä, että 50-luvulla jaettiin muun muassa suomalaisille naisille kuritushuonetuomioita siitä, kun he eivät kiinni naisten keskinäisistä seksuaalista suhteista. Niin hyvänen aika, onhan tämä maailma ihan toinen tällä hetkellä. Monessa katsomassa olkoon tämä niin kuin sellainen herättelevä esimerkki monessakin mielessä. Mutta että meillä on vaan nyt näitä viheliäisiä ongelmia alkaen ekokriisistä, jotka on musertavia. Ja samaan aikaan me ollaan vahvasti kiinni tämmöisissä niin kuin vanhoissa uskomuksissa ja tämmöisessä niin kuin, semmoisessa maailmanjärjestyksessä, jos ajatellaan, että globaali talous on
jotenkin ikuinen ja pysyvä, ja siihen meidän on suostuttava, ja kaikkiin semmoisen teknologisen imperatiivin käskyihin tai normeihin, jotka muuttaa meidän työelämää vääjäämättömästi. Ja se tarkoittaa sitä, että me olemme aika haavoittuneita ja hauraita tässä suhteessa edelleenkin ja eksistentiaalisesti, niin kuin, miten sanoisi, niin, edelleen hauraita. Ja sitten se fundamentaalinen kysymys siitä, että kaikkina aikoina ihminen on tietyllä tavalla sama. Syntyy tänne alastomana yksin ja lähtee täältä tietyllä tavalla yksin, kuolee oman kuolemansa. No mikä on tämä itseyden kutsu? Identiteettivoijat vaihdella ja vaihtelevatkin tämmöisessä myöhäismodernissa tai jälkikapitalistisessa myöhäiskapitalistisessa maailmassa. Me eletään internetin ja somekulttuurin maailmassa ja meidän keskuudessa on entistä värikkäämpiä ja moninaisempia identiteettirakenteita ja elämänkokeiluja ja sillä lailla, mutta enemmistö elää tietysti edelleenkin hyvin yhtenäiskulttuurisesti, mutta identiteetit voivat vaihdella ja saada uusia tulkintoja ihmisen narratiivissa minuudessa. Tämä minunkin ja sinunkin elämässäsi on erilaisia vaiheita ja erilaisia identiteettiratkaisuja. Meistä löytyy monenlaisia kerroksia, kuten Peer Gyntissä. Se, mikä pysyy, on erityinen itsensä aistiva ja tiedostava ruuminen olento, joka kantaa mukanaan tietoisuutta historiasta ja aikansa rajallisuudesta. Et meissä on tiettyä pysyvyyttä kehdosta hautaan tässä suhteessa. Meidän ruuminen olemassaolo on se ankkuri. Oman elämänsä rajallisuuden tiedostanut ymmärtää, että ei kysymys ole vain yleisesti ihmisen kuolevaisuudesta, vaan minun erityisestä ja ainutkertaisesta elämästäni ja sen ohimenemisestä. Elämänsä rajallisuuteen herännyt tuntee eksistentiaalista ahdistusta, jota luonnehdin itseyden kutsuksi. Ja mitä tämä itseys voisi olla? Sitä voisi sanoa ensin yleisesti näin, että se on sitä, mitä jää jäljelle, vaikka kaikki muut kerrokset riisuttaisiin pois. Erityinen olemisen mielekkyysperusteita kysyvä pohjavire, joka voi herättää etsimään oman elämänsä tarkoitusta, tarkoituksesta suuntaa. Suomessa on vahva filosofinen perinne, vaikka se välillä unohtuu. Erittäin vahva filosofinen perinne, ja se filosofinen perinne on erityisen vahvasti suomalaisen koulutusjärjestelmän taustalla, suomalaisen kansansivistyksen koulutusjärjestelmän taustalla. Sieltä löytyy siis Snellmanista alkaen erittäin merkittäviä ajattelijoita. Äskettäin edesmennyt Reijo Vilenius täytyy mainita tässä viimeisimpänä tämmöisen pitkän linjan filosofina, jota monet meistä arvostavat. Erik Aalman. Hän on niitä filosofia, joka otti vakavasti tämän kysymyksen itsellestä. Nyt samassa yhteydessä, vaikka tässä mainitse erikseen Sven Kruun, joka eli lähes 100-vuotiaaksi. Turun yliopiston filosofian professori puhui ydinminästä. No, sekä Aalmanin että Sven Kruunin filosofiat menevät kyllä pitkälti syvälle metafysiikkaan, ja sitä mä en nyt tässä pysty, enkä halua avata. Jonkun verran pystyisinkin, mutta se ei kuulu nyt tähän. Mutta nyt pitää nyt tietyllä tavalla tämmöiseen perusrakenteeseen pintatasolle. Aalman lähtee siitä, että meidän empiirinen minä, se mitä psykologiaa tutkii, on tietynlainen sielun toimintojen kokonaisuus, niin kuin hän sanoo. Tämmöinen tavanomainen arkiminä. Ja tähän arkiminään liittyy vahvasti myös tämmöinen tietoteoreettinen minä. Siis jokainen meistä on tietoinen siitä, että olen itse ajattelun subjekti. Olen ajatteleva olento. Ja tämmöisen empiirisen minän varassa voidaan elää varsin mainiosti tällaista dasmanin jokapäiväistä elämää. Eletään niin kuin muutkin, toimitaan niin kuin muutkin ja yritetään välttää kaikenlaisia harmeja ja mielipahaa ja niin poispäin. Mutta jokaisella meistä on mahdollisuus ja jokaisella meillä on tämä eksistentiaalinen itseyden kutsu viritettynä.
tietynlaiseen varsinaiseen minään, jolla Alman tarkoittaa empiiristä arkiminää moraalisesti valveutuneempaa minuuden syväkerrosta. Se on... Anteeksi. Se on ehkä, siihen viittaa juuri tämä itseinen kutsu. Se, että vaikka kaikki muut kerrokset riisuttaisiin pois, meillä on joku erityinen olemassaolon mielekkyys perusteita kysyvä pohjavire, joka voi saada erilaisia virityksiä. Joskus se on, yleensä se on semmoinen epämääräinen tunne siitä, että miten toimi arvojeni mukaan tai oma tunto kolkuttaa. Joskus elämän kriisi herättää kysymään sitä, että mitä mä todella haluan elämältä, niin kuka minä olen. Joskus kehittyminen kohti tämmöistä varsinaisuutta tapahtuu vähitellen. Ja monet filosofit, kuten Aalmankin, viittaavat oman tunnon kutsuun. Oma tunto, se on yksilöllinen asia, mutta se ei ole irrallaan muista yksilöistä. Sen kantasana on latinan conscientia, yhteistieto. Jani Pulkilla, jonka väitöskirjaa olin ohjaamassa aikoinaan ja jonka vastaväittäjä on ystäväni loistava filosofi Rauno Huttunen, kirjoitti kasvatuslehteen pari numeroa sitten hienon artikkelin ekososiaalisen kasvatusfilosofian mahdollisuudesta ja sen yhteydestä varsinaiseen minä. Omaan tuntoon liittyy arvotietoisuuden kehitys. Siis tähän itseyden kohtaamiseen tai hakemiseen liittyy vahvasti se, että etsin elämälle mielekkyys perustaa. Ja se ei ole mitä tahansa. Et en sanoisi, että Hitler tai Breivik toimivat itseyden mukaisesti, koska he toimivat elämää tuhoten. Tähän itseyteen täytyy liittyä aksiologinen arvoulottuvuus, joka täytyy olla elämää säilyttävä. Se täytyy perustua tämmöiseen rakkauden periaatteeseen. Arvotietoisuus korkeampiin arvoihin suuntautuu tietoisuutena läheisesti varsinaisen minän tietoisuuteen sekä monien kasvattajienkin ammatin valintaan liittyvään kutsumuksen ajatukseen, kutsumustietoisuuteen. Itseyden kutsu voi herättää eettisen elämänsuunnan etsintään ja itsekasvatukseen. Ja itseys voisi olla, sitä voisi kutsua, että se on jonkinlainen valo, joka valaisee välillä himmeämmin, välillä kirkkaammin omaa rakkauden järjestystä, jos ja kun sellainen löytyy. Max Scheelerilla on tämmöinen käsite pari kuin rakkauden järjestys. Ja se, kun meistä monet toimii kasvatuksen alueella, itsekin olen erikoistunut kasvatuksen filosofiaan. Kasvatuksen keskeisenä tehtävänä on herättää kasvavassa arvotietoisuutta tietä kohti itseksi tulemista. Nyt mä luen teille päätteeksi ja lopetan. Risto Ahti, tamperelainen runoilija, moneen kertaan palkittu Runeberg-palkinnolla, on muuten myös Tampereen yliopiston kasvatustieteiden ja kulttuurintiedekunnan kunniatohtori. Runoilija, joka kirjoitti ensimmäisen kokoelmansa vuonna 1968, Talvi on harha, julkaisi viimeisen teoksensa tänä vuonna, jonka nimi on Itse. Sanon, että on muuten vahvaa filosofiaa, vaativaa ja vahvaa. Vaatisi ihan oman tutkimuksensa. Sieltä lopuksi tällainen runo, aforistinen runo. Kadonnut etsimässä. Kaikilla kielillä osataan puhua vain kolme sanaa. Valta, seksi ja nälkä. On. Katson täältä papereista, koska mä en näe kokonaan tästä ruudulta. Anteeksi. Kaikilla kielillä osataan puhua vain kolme sanaa. Valta, seksi ja nälkä. On hankala keksiä puheille muita tarkoituksia. Miehet ja naiset löytävät turvapaikkansa vuoteesta ja ruokapöydästä kuvitellen elämänsä ikuisuudessa. Me olemme muuttaneet ajan ikuisuudeksi. Herra lyhyt elää eilistä päivää, rouva lyhyt hoitaa sukuhautoja. Naiset ja miehet elävät kadotettua aikaa etsimässä. Ihmisen itse tulee aikaan ikuisuudesta.
Tämä on itsen osa ja kohtalo. Itse etsii keinoja synnyttää ikuisuutta aikaan. Naiset ja miehet elävät kadotettua aikaa etsimässä. Itse etsii kadotettua ikuisuutta. Kiitoksia. Kiitos, veli Matti. Aivan huikea esitys. Lähti ajatukset hyrräämään moneen eri suuntaan tässä. Lukuisia kysymyksiäkin olisi, mutta mielelläni kuuntelisin, jos teillä on vähän yli 120 kuuntelijalla kysymyksiä tästä aiheesta. Mitä tämä toi teidän mieleen tai mitä haluatte nyt aivan akuutisti kysyä? Mä voisin nostaa tuolta chatista, jos sopii tähän väliin. Niko Luopa kysyy hyvän kysymyksen. Onko Lacanilla vastausta siihen, miksi syntyy halu eheyteen? Eli onko eheys jokin pohjimmainen lähtötila ja halun ja tavoittelun perusteella myös päätöstila? Miksi niin, jos subjektin hajannus on kuitenkin normaalia ja luonnollista? Joo, hyvä kysymys. Joo, siis siinä on tavoitettu olennaista. Lacan lähtee siitä, että se eheys on illuusio, sitä ei enää tavoiteta. Se on aika synkkää filosofiaa siinä mielessä. Mutta että meidät on ikään kuin asetettu tavoittelemaan sitä eheyttä. Se eheyden tila on joku sellainen kaivattu tila, joka oli siellä imaginaarisessa vaiheessa, kun olimme vielä yhteydessä ja yhtä vanhempiemme kanssa, äitimme kanssa. Lacan viittaa myös siihen, että meidän koko siis kulttuuria vaivaa samalla tavalla, tai siis ominaista ja vaivaa on ominaista. Se, että tämmöinen jatkuva niin kuin eheyden kaipuu on tavallaan se, joka pitää edistyksen moottoria, edistyksen tavoittelua liikkeellä, mutta se on tuomittu epäonnistumaan, koska se tapahtuu kuitenkin sellaisen teknologisen maailman ja sellaisen talousjärjestyksen puitteissa, joka itsessään tekee mahdottomaksi eheyden tavoittelun. Viitaten vaikka siihen kapitalistisen lisäarvon tavoitteluun tuotantotoiminnassa. Joo, kiitoksia vastauksesta. Niko täällä kommentoi. Tämä herätti kyllä paljon ajatuksia. Mutta kuulostaa niin kuin toi Lacanin pohdinta, että se jää hänellekin niin kuin mysteeriksi, että miksi niin on, että hän on vaan ikään kuin huomannut ja havainnut tämän asian, että siellä on se eheys, että ehkä ainakin oma kokemus on se, että varsinkin kriisien kohdalla helposti maailmankuva ja ajattelu muuttuu hyvin negatiivissävytteiseksi, ja sitten esimerkiksi siinä, siinä on mahdollisuus itsetietoisuuteen tai sen syvenemiseen, ja sitten niin kuin sanotaan, että vaikka kehityspsykologian niin kuin omakohtaisesti voi nähdä aikamoisena tragediana, ja vähän niin kuin viitaten tähän Lacaniin, että se ikään kuin jokin ehi, kaikki on aluksi ehjää, ja sitten se särkyy, ja se on tragedia, mutta että siinä huomataankin se, että okei, että lähtötila on hyvä, eikä kun se monet asiat, mitä me tavoitellaan, määritellään hyväksi juuri sen takia, että se on niin kuin jokin hukattu ja menetetty asia, ja se on silti vähän niin kuin mysteeri, että miksi on niin, että miksi me, kun me ollaan ihan pieniä lapsia, me hymyillään ja saadaan niin kuin positiivisia tunteita tällaisista asioista, ja sitten ne tunnutaan hukkaavan kuin, niin kuin ikään kuin luonnollisesti. Tällaisia ajatuksia, että jos niitä voi kommentoida, niin kiitos. Kiitos. Tuo oli taas mainio kommentti. Tavallaan voisi ajatella, että mä en sano, että mä oon nyt mikään viimekätinen lakanilainen, mutta se on herättänyt paljon sanotaan hedelmäisiä ajatuksia, kun tätä ekokatastrofin tilaa pohdin siinä kirjaprojektissa. Niin tavallaan voisi sanoa, että jos kääntää positiiviseksi tuon Lacanin hyvinkin traagisen näkemyksen siitä, että me ollaan tuomittuja ikuiseen tämmöiseen nautinnon tavoitteluun hajannukseen, niin ihmiskunnan ja ihmisen aikuistuminen voisi olla sen tiedostamista ja tunnustamista, että näin voi olla. Ja tämän varassa voidaan rakentaa toisenlaista yhteiskuntapolitiikkaa tai etiikkaa, mikä ehkä tällä hetkellä vie meitä kohti tämmöistä instrumentaalista ja ekokriisiä kohti. Semmoinen niin kuin täydellisyyden ja ihmisen hybriksen tavoittelu, niin sen hylkääminen voisi olla
tämän lakanilaisen filosofian opetus. Niinpä. Kiitos. Kiitos. Voidaan jatkaa tästä Lacanista vielä. Täällä tulee chattiin kysymyksiä. Mahtoiko Lacan kuitenkin uskoa, että voisimme saavuttaa eheyden, jos yhteiskuntamme, ihmiskuntamme tai käsityksemme varmaan rakenne olisi toinen? No siis en usko, koska nämä on tietyllä tavalla nämä Lacanin esille tuomat rakennetekijät, voisi sanoa, että ne on sillä tavalla formaaleja. Voisi sanoa, että ne valitsee kaikkialla ja kaikissa yhteisössä siitä syystä, että ihminen on sellainen kuin on lähtökohtaisesti. Joo, mun käsitys on sama. Merja Hintsa kirjoittaa Lacanista, että tavallaan uute on Lacanin näkökulmasta ihmisen ehto, että tämä ikään kuin meitä määrittää nimenomaan tämä niin särkeneisyys, niin kuin olet kuvannut. Just näin. Se on rakenteellinen asia. Kyllä. Sitten täällä on kysymys, symbioosiin ei ole paluta, koska se on tuhoutumista tai psykoosia. Puhuuko Lacan sublimaatiosta? Nyt en osaa kyllä, anteeksi vaan, mutta en pysty sanomaan tuohon. Joo. Jos kysyjä haluaa tarkentaa, niin ehtii myöhemmässä keskustelussa muotoilemaan uudestaan. Joo. Mitä mieltä olet Jari Sarasvuon lausumasta, mikä on elämän tarkoitus, rakastaminen, palveleminen ja leikki? No sanotaan näin, että kyllä nyt mies osuu kyllä aika kohdalle, että respect, että on monta Jari Sarasvuon lausumaa, josta en ole samaa mieltä ollut vuosien varrella, mutta tästä olen, että henkisen kasvun mahdollisuus on olemassa ja Sarasvuo osoittaa itsessään sitä. Täällä on myös Pirkolta tullut kysymys. Itseydessä on kyse nimenomaan itseyden ottamisesta haltuun, toisen haltuun otosta. En itse ihan saa kiinni tästä, mutta saatko sinä? Joo, nyt täytyy, tämä on tietyllä tavalla hienosti muotoiltu, mutta nyt täytyy, sanotko vielä uudelleen sen? Itseydessä on kyse nimenomaan itseyden ottamisesta haltuun, toisen haltuun otosta. Niin, että se itseys on niin kuin jotain toista, joka otetaan niin haltuun. Minäkin ymmärrän niin. Tämän. Joo. No se ei välttämättä ole ihan toista täysin vieraana, jos se on joku sellainen olemisen mahdollisuus, joka on meille annettu kullekin. Mutta se on annettu kullekin yksilölle omanlaisenaan, mutta samaan aikaan se yhdistää meitä ihmisiä, koska se on ihmisen kohtalo. Se on kiinnostava kysymys toisaalta sitten, kun se itseys tarkoittaa myös tämmöisessä eettismoraalismia sitä, että eihän me voida jäädä johonkin tämmöiseen niin kuin metafyysiseen kuplaan, vaan se on semmoinen joku vaikeasti määriteltävissä oleva olemisen mahdollisuus, semmoinen herättelijä, jonka täytyy tuoda meidät takaisin sosiaaliseen maailmaan niin, että me olemme parempia kanssakulkijoita toisillemme. Sellainen viisauden mahdollisuus, josta Eeva Kallio muun muassa puhuu paljon viisaasti. Meillä varmaankin nyt aika alkaa näyttää siltä, että voisimme siirtyä toisen luennoijan esityksen pariin. Eli seuraavana on Leena Kakkori, joka on logoterapeutti, frankilaisen terapian osaaja ja filosofian dosentti. Ja hänen aiheenaan on eksistentiaali ahdistus logoterapian näkökulmasta. Ole hyvä, Leena. Joo, kiitos Eeva ja kiitos veli Matti erityisesti, että nyt mä puhun ennen kaikkea nyt sitten tämän logoterapian ja logoteorian kautta, ja tämä perustuu siis Viktor Franklinin kehittämään logoterapiaan ja eksistenssianalyysiin, mutta tuossa kun kuuntelin veli Mattia, niin
siellä oli hyvin paljon tällaista kaikupohjaa, yhtäläisyyttä, mahdollista nähdä analogioita ja tavallaan niin kuin tietyllä tavalla ymmärtää ehkä paremmin myös logoterapiaa, mutta ja taas tavallaan logoterapian kautta, lekoteorian kautta ymmärtää näitä ajatteluja. Eli tällainen niin kuin se vuoropuhelu tämän kanssa olisi niin kuin aivan loistavaa, mutta nyt en mene toki siihen kuitenkaan enempää, mutta kiitos veli Matti mahtavasta esityksestä. Ja hieno juttu, ja tervetuloa kaikki kuuntelemaan tätä mun esitystä. Ja todellakin puhun logoterapiasta, ja sen pitempi nimi on siis logoterapia ja ekstensioanalyysi, mutta helppouden vuoksi ja myös sen takia, että Viktor Frankl pudotti jossain vaiheessa tämän eksistenssianalyysin siitä nimestä pois, niin puhun vaan logoterapiasta tai teoriasta. Ja logoterapian niin kuin kannalta tämmöinen eksistentiaalinen ahdistus liittyy merkityskatoon erityisesti. Ja se on hyvin lähellä tietenkin myöskin tätä eksistentiaalistista ahdistusta, jonka Jean-Paul Sartre toi aikoinaan ja joka tavallaan levisi hyvin laajallekin. Ja vähän samanlainen käsite kuin Freudin tiedostamaton tai alitajunta on myös sartrelainen eksistentiaalistinen ahdistus. Me tavallaan kaikki tiedetään, mitä ne on, mutta määrittely alkaa sitten, kun aletaan määrittelemään, niin ne jotenkin luisuu käsistä. Mutta nyt tähän varsinaiseen esitelmään, niin kun ihminen menettää tarkoituksen ja päämäärän elämässään, niin silloin puhutaan logoterapiassa noologisesta tyhjiöstä tai toisin sanoen eksistentiaalisesta tyhjiöstä ja eksistentiaalisesta turhaumasta. Nyt melkeinpä tulen puhumaan myöskin niin kuin tässä yhteydessä eksistentiaalisesta ahdistuksesta. Se kattaa tavallaan mielestäni nämä kaikki termit ja nyt tavallaan haluan niin kuin enemmän puhua käytännön, tai ei niin filosofisesti, vaan hieman käytännönläheisemmin, eli pikkasen oikaisen sellaisesta filosofisesta eksegeesistä näissä käsitteissä. Ja todellakin nämä logoterapian käsitteet ovat lähellä Jean-Paul Sartren eksistentiaalisen ahdistuksen käsitettä. Kuitenkin tämä logoterapian ja logoteorian perustaja Viktor E. Frankl, hänen lähestymistapansa on toinen. Franklin lähtökohta on filosofian lisäksi psykoterapia, psykiatria ja lääketiede. Puhutaan sitten eksistentiaalisesta ahdistuksesta tai eksistentiaalisesta tyhjöstä, niin kuitenkin aikamme jättimäiset ongelmat, COVID eli korona ja ilmastokriisi, ovat asettaneet meidät aivan uuteen hyvin ahdistavaan tilanteeseen, ankaraan tilanteeseen. Sinänsä niin kuin Velukin totesi jo, että ahdistus sinänsä ei ole pelkästään huono asia, eikä myöskään eksistentiaalinen ahdistus. Mutta ei ole hyvä, että jos se alkaa hallitsemaan elämää. Ahdistus voi olla myöskin liikkeelle paneva voima, asettaa uusia kysymyksiä ja näköaloja. Eli ahdistus voi, niin kuin moni muukin asia, voi aiheuttaa joko positiivisen tai negatiivisen kierteen. Eli esimerkiksi eksistentiaalinen ahdistushan on tuonut mahtavia taideteoksia, jotka itse asiassa käsittelevätkin myös eksistentiaalista ahdistusta, kirjallisuutta, ihan näitä ihmisen korkeimpia tuotoksia, taidetta. Eli silloin, kun tämä ahdistus on negatiivista, eli negatiivisessa tapauksessa se on merkityskatoa. Kaikki tuntuu turhalta ja arvottomalta, jopa oma elämä. Ja nyt logoteoria ja logoterapia keskittyykin juuri merkityksen ja tarkoituksen etsimiseen ja löytämiseen, mahdolliseen löytämiseen. Ja siinä on siis todellakin hyvin keskeisenä sellainen arvojen etsiminen. No, nyt logoterapia lähtee liikkeelle ihmiskäsityksestä. Ja Viktor E. Franklinin tämä logoterapeuttinen ihmiskäsitys kiteytyy lauseeseen. Sitaatti alkaa.
Logoterapia pitää ihmistä olentona, jonka pääasiallisena huolena on tarkoituksen täyttyminen ja arvojen toteuttaminen. Sitaatti päättyy. Ja edelleenkin johtoajatuksena on se, että jokainen ihminen on ainutlaatuinen ja arvokas, riippumatta hänen kyvyistään, iästään tai olosuhteistaan. Me ajatellaan, että nämä ovat itsestään selviä asioita meidän länsimaisessa kulttuurissa, mutta ehkä kun tarkastelemme tarkemmin, niin näin ei välttämättä ole. On hyvä muistuttaa tästä. Ja Frankl korostaa erityisesti, kuinka ihminen on arvokas ensimmäisestä viimeiseen hetkeen saakka. Ja juuri tästä syystä muun muassa logoterapiaa ja sen sovellutuksia ja ajatuksia käytetään hyvin paljon vanhustyössä ja palliatiivisessa ja terminaalisessa hoidossa maailmalla. Jonkun verran myöskin Suomessa on ollut tätä. Syntyessään logoterapia oli aikansa edellä. No, näin ainakin Ben Furman näkee asian. Jossain vaiheessa logoterapiaa pidettiin lyhytterapiaan kuuluvana, mutta niihin tavallaan logoterapia ei kuulu siinä mielessä, että tavallaan kun ihminen sisäistää logoteoriaa tai logoterapiaa, vaikuttaa se hänen kokonaisvaltaisesti, koko hänen elämäänsä, mahdollisesti koko ajan ja myöskin jo elettyyn elämään, siihen mitä me olemme aikaisemmin kokeneet, siihen erityisesti siihen, miten me siihen suhtaudumme. Eli tavallaan logoterapia ei ole sellainen tai teoria oppi tai terapia, joka niin kuin käydään läpi, vaan sitä voi tavallaan harjoittaa koko elämänsä läpi. Ja tässä mielessä logoterapia voidaan nähdä myöskin tämmöisenä elämänpituisena kasvuna, kasvatuksena. No, joo. No sitten kasvatuksena ja vastauksena ihmisen ennen kaikkea logoterapia pyrkii olemaan jonkunlainen vastaus ihmisen yleisimpään merkityksettömyyden ja tarkoituksettomuuden tunteisiin ja myöskin ahdistukseen. Mutta se voi olla myöskin ihan sanan, se ei ole siis välttämättä pelkästään terapiaa sanan tällaisessa terapiamielessä, vaan se voi olla ihan niin kuin tällaista yleistä ihmisen kasvu, ihmisen oppimista ja kasvua. No nyt Frankl itse määrittelee ja myöskin hänen seuraajansa, erityisesti Elisabeth Lukas, logoterapian myöskin tarkoituskeskeiseksi psykoterapiaksi. Tätä nimeä siitä käytetään usein saksankielisillä alueilla ja myöskin Englannilla, Amerikassa, Englannissa ja anglosaksisissa maissa. Suoraan tätä logoterapia- ja eksistenssianalyysi-nimeä käytetään latinalaisessa Amerikassa, jossa tämä, itse asiassa tämä logoterapiamuoto on aivan yhtä yleinen kuin tämmöinen psykoanalyysi psykoterapian, freudilainen psykoterapia siis. Myöhemmin siis todella niin kuin sanoin jo, niin Frankl jätti tämän eksistenssianalyysin pois kirjoituksissa siitä, ja siinä oli nyt lähinnä sellainen syy, hän on itse kertonut teoksissaan, että hän halusi erottua tällaisista niin kuin Daseins eksistentiaaliterapioista, psykoterapioista, joita esimerkiksi Menard Boss ja Ludwig Binswanger teki erityisesti Heideggerin filosofian pohjalta. Mutta tavallaan Boss ei halunnut niin kuin samaistua niihin, vaan hän sitten rupesi myöhemmin puhumaan pelkästään logoterapiasta ja logoteoriasta. No, logoterapiaa kutsutaan psykoterapian kolmanneksi viiniläiseksi koulukunnaksi Sigmund Freudin ja Alfred Adlerin jälkeen. Ja koska sen lisäksi, että Frankl oli koulutukselta lääkäri ja neurologi, niin hän myöskin oli väitellyt Wienin yliopistossa filosofiasta. Ja siinä mielessä tämä logoteoria on hyvin filosofinen
tavallaan myöskin osa hänen niistä alkupään kirjoista ovat aivan kunnon sellaista filosofista jargonia, että siinä täytyy jo aika paljon sitten tulkita, että mitä hän sitten loppujen lopuksi sanoo. Mutta ne filosofit, jotka ovat tärkeitä ja nousee esiin hänen teksteissään, on Søren Kierkegaard, Max Scheler, Karl Jaspers ja myöskin Martin Heidegger vaikutti häneen, joka oli myös sitten myöhemmin Franklinin perhetuttu. Ja erityisesti hän monessa tekstissään muistelee keskustelua ihmisen ajallisuudesta Heideggerin kanssa. He olivat löytäneet jonkunlaisen tällaisen yhteisymmärryksen tästä vaikeasta asiasta. Ja ilman muuta tietenkin eksistentialismi, sinänsä Jean-Paul Sartren eksistentialismi. Ja monet tavallaan teoreet, jotka kirjoittavat ja tutkivat logoterapiaa, niin he monesti haluavat tehdä hyvin jyrkän eron tässä kohti, että niin kuin sartrelaisen eksistentialismin ja sitten Franklinin ajattelun ja teorian kohdalla, mutta ehkä se ei välttämättä ole minun mielestäni ainakaan niin syvä. Frank kirjoittaa, sitaatti alkaa. Eksistentialismin tärkein opetus psykoterapialle ei siis olekaan siinä, ettei ihminen ole mitään, vaan siinä, ettei ihminen ole mikään esine. Eli tässä on sen tietysti se, että ihminen on ainutlaatuinen olento, myöskin ainutkertainen maailmassa. Ja silloin tavallaan, jos ihmistä kohdellaan esineenä, niin silloin ei ole millään tavalla ymmärretty ihmisen inhimillisyyttä. Ja missään tapauksessa hän ei myöskään vähättele edellä mainittuja Freudia ja Adleria. Hän tunsi molemmat. Näiden merkitys logoterapialle on suuri. Ja hän näkee, että näiden ajattelu mahdollisti yleensä ottaen logoterapian. Ja periaatteessa siis se Freudin menetelmä, eli dialogi, keskustelu, oli se Freudin periaatteessa se suurin perintö koko siis psykoterapialle ja kaikille sen muodoille. Ja hän itse sanoo seisomansa jättiläisen harteilla. Ja myöhemmin hän halusi myöskin hyvin paljon sanoa, että ei dogmatismille. Eli hän ajatteli, että hänen teoriansa ja ajattelunsa eivät ole sillä tavalla dogmaattisia, ettei niitä ei voisi kehittää. Ja hän näkeekin, että jossain määrin hänenkin ajattelunsa ja tämä logoterapia, mitä hän sitten sanoo, on aikaan sidottu. Maailma muuttuu. Ja ennen kaikkea, mitä hän toivoi ihan viimeisissä kirjoituksissaan, olisikohan ne ollut tuossa 80-luvun lopulla, hän kuoli, nyt pitää ihan tarkistaa, 97, niin 90-luvun loppupuolella hän toivoi, että hänen ajattelunsa logoterapiasta ja logoteoriasta antaisi mahdollisimman paljon vaikutteita muihin suuntauksiin samalla tavalla kuin logoterapian pitää ottaa vaikutteita muista suuntauksista. Eli kaiken kaikkiaan hän vastusti semmoista oikeaa oppisuutta, vaan se, että aika muuttuu ja asiat muuttuvat. No nyt sitten kun puhutaan tuosta Franklinin logoterapiasta, niin ei voida ohittaa hänen kirjansa Ihmisyyden rajalla. No, tässä näin, joka on alkuperäiseltä nimeltään Trotzdem ja zum Lebensagen. Ein Psychologi erlebt das Konzentrationslager, eli Ihmisyyden rajalla. Näkyykö tämä nyt peilikuvana vai oikeinpäin siellä, mutta joka tapauksessa tämä on suomennettu, tämä ei ole kovin paksu. Tätä on käännetty noin ainakin 30 kielelle ja niin poispäin. Ensimmäisessä osassa Frankl kuvaa elämää keskitysleirillä, vankitovereita ja vanginvartijoita äärimmäisessä hädässä ja kurjuudessa. Hän näkee siellä käsittämätöntä hyvää kuin heikkoutta ja pahaa. Toinen osa kirjasta käsittää logoterapian ja logoteorian keskeisen ajattelun teoriat ja käsitteet hyvin tiivistetysti pähkinän kuorossa suorastaan. Eli jos joku kiinnostuu logoterapiasta enemmän tai haluaa sitä katsella, pitääkö paikkansa, mitä minä siitä puhun, niin tuo on hyvä lähde. No, hän näkee, että
Kaikkien terapioiden käytännöt perustuvat teoriaan, jota voidaan kutsua näkemykseksi, eli maailmankuvaksi, Weltanschauung, eli tavallaan visio maailmasta. Ja siihen kuuluu olennaisesti myös ontologia, eli se, miten asiat perimmiltään olevat. Ja nyt Frankl ei ollut tyytyväinen tähän ihmiskäsitykseen, mikä on olemassa. Ja hän kehitti oman ontologiansa, niin sanotun dimensionaalisen ontologian, johon hänen ihmiskäsityksensä sitten perustuu. Ja tähän, siinä se sitten, sitä myötä sitten logoterapia eroaa muista terapioista, koska logoterapiassa on keskeisenä holistinen, eli kokonaisvaltainen ihmiskäsitys. Ja se perustuu nimenomaan selkeästi elämänfilosofialle ja tälle dimensionaaliselle ontologialle. Ja tähän kuuluu erityisesti ihmisen eettinen ja moraalinen pohdinta. Siis, tämä on niin kuin, kun se oli lähdin tästä, että tämä eksistentiaalinen ahdistus tai tyhjiö tai niin poispäin, niin se on niin kuin arvokatoa, puutetta arvoista ja merkityksistä, niin siinä mielessä se aletaan heti puhumaan arvoista. Ja nyt tämä eettinen ja moraalinen puoli on tietyllä tavalla esimerkiksi Amerikoissa on vaikuttanut siihen, että siellä on esimerkiksi tämmöisiä hyvin vahvoja logoterapiasuuntauksia, jotka perustuu tämmöiseen kristilliseen ajatteluun. Ja siinä on tietenkin jonkunlainen ristiriita. Ja itse Frank korostaa alusta loppuun asti, että logoterapia kuuluu kaikille ja se on täysin sitoutumaton mihinkään uskontoon ja ideologiaan. Että se tämä teoria, mitä hän ajattelee ja puhuu ja mitä sitä harjoitetaan, niin se ei, se itse asiassa pitäisi käydä yhtä hyvin niin kuin kristitylle, ateistille, muslimille ja niin edelleen. Ehkä siinä voi olla jotain, sitten tulee joku kulttuurinen este jo, mutta kuitenkin periaatteessa näin, että se ei ole niin kuin, sitä ei pidä ymmärtää niin kuin sitoutuneena mihinkään uskonnolliseen tai yliluonnolliseen asiaan. Ihmisellä on siis erilaisia ulottuvuuksia perustuen tähän ulottuvuusontologiaan, ja ne ovat fyysinen, psyykkinen ja henkinen ulottuvuus. Eli nämä on ehkä aika selkeitäkin, mutta sanotaan tästä henkisestä ulottuvuudesta, koska se nousee tietyllä tavalla keskeiseksi, niin henkiseen kuuluu myös hengellinen. Eli Frankl ei kiellä uskontoa, hän oli itse harrasjuutalainen, niin hän ei kiellä uskonnon merkitystä ja olemusta, mutta hän näkee sen vain yhtenä tämmöisen ihmisen henkisen toiminnan, korkeimman toiminnan tavallaan kuuluvana, ja joillekin se ei kuulu. Toisille se on taidetta tai tiedettä tai rakkautta, ihan siis näitä. Mutta kuitenkin niin, nämä kolme ulottuvuutta, ne ovat läpäisevät toinen toisensa. Ei ole henkistä ulottuvuutta, on henkinen ulottuvuus, psyykkinen ulottuvuus ja biologinen tai fyysinen ulottuvuus. Me olemme kokonaisykseys moneudesta huolimatta. Eli hän hylkää tietenkin tällaisen perinteisen ja ehkä jo jollain tavalla menneenkin ymmärryksen ihmisestä kartesiolaisena henkenä ja materiaana, sieluna, ruumiina, taikka niin, että jokin näistä olisi se päättävä tai hallitseva osa ihmistä. Se on tietyllä tavalla vaikea ajatella, että mitä se tämä holistinen siinä tarkoittaa, mutta tavallaan jos sitten, johon me emme nyt pysty menemään, niin kun sitä ajattelee sitten tämän dimensionaalisen ontologian kautta, niin se voi ehkä jonkunlaista ymmärrystä siihen saada. No nyt kun tässä sanottiin, että tämä on niin kuin tietyllä tavalla elämänfilosofia, niin nyt elämänfilosofian, logoterapian teoriaan kuuluva elämänfilosofia muodostuu kolmesta filosofisesta oletuksesta ihmisistä, jotka yhdistyvät toinen toisiinsa.
Ja nämä ovat, tahdon vapaus, tarkoituksen tahto ja elämän tarkoitus. Eli, ja sen lisäksi vielä on sitten itsetranssendenssi, ihmisen kyky itsetranssendenssiin tai itsensä ylittämiseen. Tämä itsetranssendenssi voi olla juuri sitä, joka on sitten tämmöistä hengellistä tulkintaa tuonut tähän Franklinin ajatteluun siinä mielessä, että se voidaan ajatella, että olisi joku transcendenssi, päämäärä, maailma, joku jumala tai sellainen. Jos onkin, niin nyt Frankl tarkoittaa, mä luen tuossa kohta sitä, mitä hän sillä tarkoittaa. Eli se ei tarkoita sitä. Mutta nyt näistä kolmesta peruspilarista, ensimmäinen siis vapaa tahto, se on niin kuin semmoinen postulaatti. Samalla tavalla kuin Kantilla, me tarvitsemme vapaan tahdon, joka alistuu kategoriselle imperatiiville. Niin myöskin Frankl näkee, että se tahdonvapaus, eli vapaa tahto, pitää olettaa. Muuten me eläisimme deterministisessä maailmassa ja me voitaisiin oikeasti unohtaa kaikki. Ja ihmisellä on tällainen kuin tahto tarkoitukseen. Tässä ilman muuta kaikuu esimerkiksi Nietzsche. Nietzsche oli hyvin paljonkin, hän siteerasi Nietzscheä kyllä, kun ajatellaan, että Nietzsche ajatteli, että ihmistä ajava voima on tahto valtaan, niin nyt sitten Frankl ajattelee, että ihmisellä on, jokaisella ihmisellä on tahto tarkoitukseen. Ja se perustuu tähän kolmanteen, eli elämän tarkoitukseen. Ja tämä elämän tarkoitus on myös tämmöinen postulaatti. Ihmisellä on elämän tarkoitus. Tavallaan siitä sitten tulee myös tämä tarkoituksen tahto. Ja periaatteessa näiden kolmen perusteella on myöhemmin sitten nimitetty tätä logoterapiaa myöskin humanistiseksi psykoterapiaksi tai ehkä ensimmäiseksi humanistiseksi psykoterapiaksi. No sitten oli tuo itsetranssendenssi, josta sanoin. Eli se on se ihmisen kyky, ainutlaatuinen kyky kurottaa itsensä ulkopuolelle. Mutta siitä vähän myöhemmin. Oskari, paljon mulla, mihin aikaan mä aloitin? Ja aloitit vähän ennen tasaa, että ihan hyvin voit pitää tässä vielä. Toki joo, niin mä en, joo hyvä, niin hyvä. Sitten tämä menee aika hyvin, olen noin puolessa välissä. Ja nyt sitten kun puhuttiin tästä merkityskadosta, tarkoituskadosta, niin tavallaan masennus ja ahdistus ja jopa tämä eksistentiaalinen ahdistus, niin voidaan nähdä nyt näiden kolmen heikkenemisenä. Tai se tunne, kun on se eksistentiaalinen ahdistus tai se paha olo, jolloin kaikki menetetään. Eli me menetetään niitä merkityksiä ja tarkoituksia. Ja tunnemme, että meillä ei ole vapaata tahtoa enää. Me ollaan niin kuin täysin voimattomia. Me olemme siellä menossa kohti sitä mustaa kuilua. Ja tämä on niin kuin se tavallaan, että nämä kolme ovat heikentyneet silleen, tai näiden tunne on heikentynyt, ne on niin kuin joutunut hukkaan. Ja myöskin se, että silloin monesti liittyy myös siihen, että ihminen vetäytyy pois. Se ei pysty enää niin kuin, suuntautumaan itsensä ulkopuolelle. Maailma pienenee ja se menee sinne ahdistukseen. Ahdistukseen ja jopa pelkoon. No tähän vielä muuten tuli mieleen tässä näin, että tuohon Velimatin hienoon esitykseen niin vielä sillain, niin kuin sitä, että mitä se ahdistus on, niin mä näkisin, siinä on tavallaan tässä se ahdistus myös nähdään, niin kuin, että se ahdistukselta puuttuu tietyllä tavalla kohde. Eli tässä tapauksessa, kun se tarkoitus katoaa, ja tahto siihen, ja merkitykset, ja elämäntarkoitus, että mikään ei tunnu miltään, niin tavallaan silloin se ahdistus on niin kuin kohteetonta. Ja niin kuin mitä Veli-Matti puhui Heideggerista, niin juuri Heideggerillaan se ahdistus oli niin kuin sitä ei mitään kohti. Se tietyllä tavalla se elämän rajallisuuden ehdoton loppu, jonka jälkeen on ei mitään. Ja sekin on niin kuin silloin näin, niin kuin tämän mukainen siinä mielessä. Pelko
on niin kuin sitten, että me pelätään, jotta pelko on, niin kuin, se on hyvin lähellä ahdistusta ja ne on varmasti sekoittuneet toisinaan, vaan käsitteitä, mitä me yritetään, millä me yritetään ilmaista itseämme. Pelko on ennemminkin kohdistunut johonkin tiettyyn asiaan. Se voi olla myös pelkoa kuoleman edessä, mutta sanotaan, että se on sellaista, että vaikka se ei ollut auto-onnettomuuden, niin hetken sinä pelkäät kuolemaa ja sitten huomaat, että selvisin. Eli siinäkin se on niin kuin kohde sillä pelolla. Mutta ahdistus on niin kuin kohteetonta, se on sen ei minkään pelkäämistä. Ja siinä mielessä tämä niin kuin tämmöinen eksistentiaalinen turhauma ja tyhjö on niin kuin, just niin kuin tällaista kohteetonta, ei ole tarkoitusta ulkopuolella. Ja siitä voi syntyä todella paha kierre. No, sitten mä käännyn, niin vielä menen sitten hieman niin kuin tavallaan tästä kautta sitten tämmöiseen seitsemään tai no itse asiassa kuuteen ja puoleen kohtaan, jotka on niin kuin ajateltu auttavan tässä ahdistuksessa, jotka on ehkä vielä aika paljon aika abstraktejakin vielä, mutta kuitenkin sellaisia, joissa voisi, joiden kautta niin kuin sitä merkitystä, tahtoa, vapautta voisi lähteä etsimään tai herätellä niitä. Ja mä seuraan tässä tämmöisen kuin Alex Pantakoksin ja Elaine Dundonin seitsemää kohtaa, mutta mä olen näitä nyt hieman tulkinnut ja ehkä voinut tehdä niille vähän väkivaltaakin, mutta nämä kohdat on sieltä kuitenkin ennen kaikkea. No, ensimmäinen kohta on ehkä kaikkein vaativin, mä menen jotenkin ehkä väärässä järjestyksessä, mutta siinä on, että harjoita vapauttasi valita asenteesi. Eli sitä vapautta, sitä tahdon vapautta tietyllä tavalla pitäisi harjoittaa. Mennään sitten vielä ehkä hieman konkreettisemmin, mitä se voisi olla. Eli nyt siinä, kuinka kaikissa tilanteissa periaatteessa, vaikka se olisi kuinka raskas ja lohduton, niin meillä on, jos me pystymme sitä vapauttamme käyttämään, niin me voimme miettiä, miten me suhtaudumme siihen. Ja siihen on siellä ihmisellä vapaus. Ei voi muuttaa sitä. Jos meitä nyt ahdistaa vaikka ilmastonmuutos, niin me emme voi muuttaa sitä ilmastonmuutosta, sitä mikä on jo tapahtunut. Mutta me voimme muuttaa sitä, miten me siihen suhtaudumme. Tai jos sulla on henkilökohtaisessa elämässä jokin tragedia. Mutta tämä on hirveän vaikeaa. Tämä en sano, että tämä on helppoa. Eli tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että siis selitämme asiat parhain päin, tai että vastoinkäymiset olisi tehnyt minusta paremman ihmisen. Se voi olla mahdollista kyllä. Näinkin voi tapahtua. Vaan ennen kaikkea se tarkoittaa sitä, että jokin asia ei murskaa sinua, vaan antaa tarkoituksen elämälläsi. Se voi paljastaa jotain sellaista, että tämä on nyt asia, jonka mä haluan tästä nyt sitten. Ja löytää siitä voimia. Ja tämä liittyy tähän toiseen kohtaan ja kolmanteen, jotka on niin kuin herätä tarkoituksen tahtoja, herätä ja löydä tarkoituksesi. Tämä perustuu niin kuin siihen ajatteluun, siis siihen, että jokaisella ihmisellä on arvo ja tarkoitus. Ja nyt tässä niin kuin liittyy, että arvot ovat näitä tärkeitä. Mitä arvoja on? Ja toisaalta sitten näitä pitää tietyllä tavalla löytää ja herätellä. Tässä on ideana se, että vain sinä itse voit sen tehdä elämälläsi. Vain sinä itse voit antaa elämällesi tarkoituksen ja löytää arvosi. Tässä on tietenkin koko ajan takana, että kun tämä logoterapiaa, missä niin kuin ajatellaan, niin silloin täällä on se, millä niitä voi sitten niin kuin herätellä, on tietenkin se ihan se perinteinen keskustelu, koska kun ihminen puhuu asioita, ne muuttuvat todemmaksi kuin se, että sä pelkästään mietit niitä. Jotain tällaista ihmeellistä tapahtuu ja tähän dialogiin ja puheeseen, siellä on se ihan se perus psykoterapeuttinen tavallaan väline dialogi toiminnassa voi olla. No, sitten neljäntenä on tämmöinen kuin älä toimi itseäsi vastaan. Ja toisin sanoen, tämä menee vähän niin kuin konkreettisempiin koko ajan. Älä liikaa kiinny toimintatapoihin, jotka itse asiassa toimivat sinua vastaan. Ja tämä miten me ne huomaamme, johtuu siitä, että ihmisellä on kyky
niin sanottuun itsestä etäännyttämiseen. Tämä ei ole se itse transcendenssi, tämä on se itsensä etäännyttäminen. Eli me voidaan pyrkiä havainnoimaan omaa itseämme ulkopuolelta. Ja jossain tapauksessa tämä on hyvä asia. Ja ennen kaikkea täytyy muistaa, että sitä ei pidä tehdä niin kuin, että mitä noin muut minusta ajattelee, mitä noin joku muu näkee minusta, vaan mitä minä itse näen. Onko minussa ehkä jotain, mitä mä voisin tehdä toisin? Onko jotain, mitä mä selkeästi näen, että tämä on, kyllä mä luulen, että aika monetkin meistä tietää, että toimimme joskus itseämme vastaan. No viidentenä on sitten tämä itsetranssendenssi, ja tähän mä lisäsin vielä tämän huumorin harjoittamisen. Eli nyt se itsetranssendenssi on siis sitä kykyä, joka nyt tässä asetetaan vain ainoastaan ihmisille. Kyllä mun kissat ihan varmasti itse transcendoi, mutta nämä on kuitenkin tässä opissa, että nämä on kykyjä, joiden avulla ensinnäkin pystymme kurottautumaan itsemme ulkopuolelle kohti asioita ja esineitä, mutta ennen kaikkea toisia muita, kohti muita ihmisiä. Eli mä nyt ihan oikeasti uskon tässä puhuessani, että siellä on ihmisiä, jotka kuuntelee minua. Ja vielä niin kuin mitä alkuperäiset hermeneutikot aikoinaan ihmetteli, että miten ihmeessä me ymmärrämme toisiaan yhtään. Mä vielä uskon senkin, että te ymmärrätte. Voi olla, että ehkä paremmalla tavalla kuin mitä minä itse puhuessani. Mutta Frankl määrittelee tämän itsetranssendenssin seuraavasti. Sitaatti alkaa. Ihmisen inhimillisyys perustuu itsetranssendenssiin. Mitä minä ymmärrän itsetranssendenssillä on se, että ihmisenä oleminen tarkoittaa aina suhteessa olemista ja suuntautumista johonkin tai johonkun toiseen kuin itsensä. Sitaatti päättyy. Ja nyt sitten tämä huumori vielä, mä hirveästi haluan sitä analysoida, koska se huumori on itse asiassa selittämätöntä. Mutta periaatteessa niin kauan, mulla on jotenkin sellainen fiili, tuntemus, että niin kauan kuin ihminen pystyy jonkunlaiseen huumoriin tai pystyy ymmärtämään huumoria, niin asiat eivät ole aivan hirveän huonosti. Ja se huumori yhdistää meitä jollain selittämättömällä tavalla toisiin ihmisiin. Tähän täytyy vielä sanoa, että huumori, mistä mä puhun nyt, ei ole koskaan niin kuin ilkeätä tai pahamielistä. No kuudentena kohtana ja kuudentena ja puolena mä olen nämä yhdistänyt, niin on sitten, kun tulee sellainen ahdistuksen tunne ja riittämättömyyden ja arvokato, niin monesti silloin myöskin ajatukset rupeaa pyörimään samaa rataa. Meillä on varmasti ihan kaikilla kokemus siitä aamuyön tunneilla. Mutta siihen auttaa niin sanottu huomion siirtäminen. Ja sitä ehkä voi harjoitella. Eli suunnata huomiomme johonkin muuhun kuin siihen asiaan, joka loputtomasti pyörii päässä. No esimerkiksi otetaan vaikka tämä ilmaston, tai nyt vaikka tämä korona. Tilanne, jossa me voimme CNN:ltä koko ajan seurata maailman koronalukujen kasvua ja pahenevaa tilannetta taas kerran Euroopassa, ja se ahdistaa meitä. Me voimme jopa jäädä niin kuin koukkuun siihen, että meidän täytyy koko ajan tarkistaa, mitkä ovat ne päivän luvut ja niin poispäin. Eli silloin kannattaa miettiä, että nyt teenkin jotain muuta sen sijaan. Kiinnitän huomioon aivan jonnekin muualle. Ja ennen kaikkea myöskin kannattaa yrittää sitten joissain tapauksissa yrittää siirtää se huomio itsestä toisiin. Eli sellainen, niin kuin, joo, no siinä se suurin piirtein onkin. Tässä oli tämä lista suurin piirtein, mutta tämä oli tietenkin vaativallista ja toisaalta me teemme tätä koko ajan. Ja kaikki on hyvin... Mitä? 4 minuuttia tässä vielä. Okei, hyvä. Tämä menee oikein hyvin. Tämä oli vaativallista, mutta toisaalta nämä ovat jollain tavalla tuttujakin asioita. Ne ovat inhimillisiä asioita.
Mutta ehkä niitä on aina hyvä miettiä ja muistuttaa. Ja silloin kun menee hyvin, emme me tarvitse tällaista tietolistoja. Mutta kuten tiedämme, niin aina ei kaikki mene niin hyvin. Elämään kuuluu monia asioita, pelkoa, ahdistusta, mutta rakkautta ja iloa myös. Ja tavallaan on ehkä vielä pohtiminen kesken, että mitä tämänhetkinen maailmantilanne tulee vaikuttamaan. Meillä tuli tämmöinen täyspysähdys koronan kanssa viime keväänä, täydellinen shutdown. Toisaalta voimme kiittää kyllä Sanna Marinia siitä, mutta täytyy sanoa, että se johtui, se Suomessa nopeasti reagointi kyllä pelasti monia ihmisiä, ainakin mun mielestä. Mutta kuitenkin meillä on nyt epäluuloinen tila, toisenlainen tila. Mä katson kerran tässä vähän aikaa telkkaria ja siellä oli joku bilekohtaus, ihmiset tanssia vasta. Eihän noin voi tanssia, nyt ei. Ja sitten ennen kuin mä tajusin, että ai niin, tämä on elokuva, eikä ole vielä koronaa. Mutta kuitenkin. Ja tämä loputon informaatiotulva ja uudenlainen kokemus pienuudesta, vähän sama mitä myöskin veli-Matti puhui aikaisemmin. Ja sitten me emme koskaan tiedä, että mikä niin kuin nämä kaikki tuo sitä uutta painetta. Ja mä, mun mielestä se on hyvä muistaa, että sitten me emme koskaan tiedä, että mikä on se viimeinen oljenkorsi, joka sen kamelin selän taittaa. Ja silloin monesti ihmiset, että miten mä voin olla näin murtunut näin pienestä asiasta, kun maailma on tuhoutumassa. Mutta se on niin inhimillistä ja se pitää antaa myös ihmisen kokea se asia. No sitten nämä voi tuntua siis, jos on ahdistunut ja väsynyt vähän ärsyttäviltäkin, nämä 7 tai 6,5 kohtaa. Ja ennen kaikkea nyt pitää sitten muistaa, että emme voi muuttaa tilannetta yhtäkkiä, vaan muutos vie aikaa. Ja joissain tapauksissa sitten on, jos on paha ollut ja vähän aikaisemminkin, on hyvä puhua ihmisten kanssa, pohtia ja kannustaa myöskin toisia ihmisiä. Ja jossain vaiheessa sitten riippuu siitä, mikä on tilanne. Että ihan joskus voi olla helpompi puhua aivan ulkopuoliselle ihmisille. Mutta yleensä ottaen meillä on ihmisiä, joiden kanssa me näitä puhumme ja pohdimme uudestaan ja uudestaan. Ja se on hyvä asia. Ja tähän liittyy se, että logoterapian perusperiaate on, että ihminen on ulospäin suuntautunut. Eli me olemme niin kuin tietyllä tavalla tulevaisuuteen ja ulospäin suuntautuneita. Ja silloin, jos me emme tätä pysty niin kuin tekemään, niin se on myös hyvin ahdistavaa. Toinen semmoinen paljon nykyajan ajattelussa, tai self-ajattelussa on, että teema, että meidän pitäisi löytää semmoinen joku sisäinen tasapaino, staattinen tila, se olisi hyvä. Tietenkin se jossain tapauksessa onkin näin, mutta logoterapia ajattelee ennen kaikkea ihmistä dynaamisena, eteenpäin kurkuttavana ihmisenä. Hän on onnellisin silloin, kun hänellä on päämäärä ja tarkoitus, ja hän toteuttaa sitä. Ja tätä päämäärää ja tarkoitusta hän toteuttaa silloin, kun se on löytynyt, niin ihan viimeiseen hengenvetoon asti. Ja itse iäkkäät ihmiset, heillä on esimerkiksi edelleen paljon päämääriä ja asioita. Ja siinä mielessä juuri tämän niin kuin, täällä on tällainen, logoterapiassa on tällaisten iäkkäiden ihmisten erityinen arvostus siellä mukana, jossa niin kuin ajatellaan, että se on hyvin tärkeä vaihe elämässä. Ja viimeinen tämä kohti kuolemaa oleminen, joka alkaa olla jo käsillä, mutta siitä huolimatta täytyy muistaa, että näilläkin ihmisillä nämä ovat tämmöisiä eteenpäin kurkuttautuvia ihmisiä jo. No nyt sitten vielä vähän konkreettia, paljon mulla on aikaa ollut, jos pikkasen vielä mä voin puhua tämmöisistä kuin arvoteistä. 5 minuuttia. Okei. Eli nyt sitten niin kun logoterapia esittää myös, ihan Franklin esittää tällaisia arvoteita, joiden avulla me löytäisimme ja pääsisimme näihin arvoihin käsiksi, ja jotka sitten auttavat niin kun tässä niin kun ahdistuksessa. Ja ne ovat ihan yksinkertaisia asioita. Sitä voisi sanoa kadonneen arvon metsästykseksi. Ja ne on tekeminen, kokeminen ja asennoituminen. Ja tässä on niinku just se ajattelu, että silloin kun asiat on huonosti, niin se ensimmäisen askeleen ottaminen on vaikeaa.
jos meitä nyt vaikka ilmastokriisi ahdistaa, niin emme me voi suoraan mennä barrikaadeille. Me emme siihen jaksa, jos se ahdistus on huono, vaan me lähdetään pienin askelin tekemään asioita. Ennen kaikkea pitää löytää ja saada itsensä liikkeelle, löytää jotain hyvältä tuntuvaa tekemistä, joka muuttuu merkittäväksi ja tärkeäksi ja arvokkaaksi. Eli niin kuin tavallaan sillä ei ole sellaista ulkoista arvoa sillä välttämättä. Me emme voi mitata sitä tekemistä, jos joku niin kuin saa vaikka kirjan luettua. Se voi olla se, juuri se ensimmäinen tekeminen ja kokeminen. Eli tekemällä, lähtemällä vaikka sinne metsään. Voi ajatella, että no mikä siinä kun menee vaan, mutta joskus tuntuu, että kun ei jaksa vaikka aamulla nousta, niin sitten se on myöskin vielä raskaampaa lähteä jonnekin, mutta pikkuhiljaa löytää semmoisia asioita, jotka tuntuu hyvältä. Ja sen tekemisen kautta meille tulee kokeminen, me koemme asioita tekemällä. Eli just tämä esimerkiksi lukemalla kirjan koemme asioita ja liikkumalla me koemme kehoamme. Ja tämä tunteminen ja kokeminen johtaa sitten asioiden suhtautumiseen. Eli mitä koemme, kun olemme lukeneet sen kirjan? Iloa, surua, olemme oivaltaneet jotakin. Ja tällä tavalla niin kuin näistä pienistä askeleista eteenpäin me voimme jopa löytää sen tarkoituksen itsellemme. Ja sen takia niin kuin tämmöinen, tämä on niin kuin aktiivinen toiminta. Siis se tekeminenhän voi olla myöskin siis hyvin laajassa merkityksessä. Se voi olla esimerkiksi kontemplaatiota tai mietiskelyä, joka ei välttämättä näy ulospäin ollenkaan. Tässä on esimerkki. Tämä ei ole minun, mä en nyt ihan varmasti muista, kenen esimerkki tästä on, että siinä tekemisessä. Että jos on esimerkiksi musiikin ystävä. Kun me etsitään sitä perustavaa elämäntarkoitusta sieltä, niin jos on musiikin ystävä ja hän on konsertissa kuuntelemassa rakkainta artistiaan, laulajaa, ja hän soittaa hänen ihanimpia kappaleita, ja sitten siltä menisi kysymään, että mikä se elämäntarkoitus on. Niin se varmaan vähän tämä tässä esiin, että se on tämä. Se on sen musiikin, sen hetken kokeminen, joka muuttaa koko elämää ja asennoitumista. Tai sitten se kyllä voi sanoa, että mene pois, mä häiritsen minua. Mutta kuitenkin se, niin kun, se tarkoitus, merkitys löytyy tekemisessä ja se, sen kautta me pystymme asennoitumaan ja löytämään niitä arvoja. Ja tämä asennoituminen maailmaan, se on sitä vaikeinta, niin kuin siinä listallakin oli jo. Ja tähän asennoitumiseen juuri tarvitsemme, ja sitä asennoitumista tukee juuri arvot ja merkitykset. Ja tässä nyt olen ehkä vähän takeleellekin yrittänyt esittää sitä, että kun on merkityskato ja ahdistus, voi olla pientenkin asioiden tekeminen arvokkaaksi tunteminen hyvin vaikeata. Eli pitää siis herätellä, niin kuin aikaisemmin totesimme, ja lähteä tekemisestä ja sitten kokemisesta, ja viimeisenä on mahdollisesti asennoituminen. Ja se, kuinka koemme maailman, välittyy meille meidän asennoitumisemme kautta. Eksistentiaalisen ahdistukseen kuuluu ennen kaikkea merkityksettömyyden ja tarkoituksettömyyden tunne, mutta tekemällä, kokemalla ja asennoitumalla voimme päästä positiiviseen kierteeseen siitä negatiivisesta kierteestä. Ja pääsemme sitä kautta sitten lopullisesti arvokkaisiin asioihin. Ja nyt vielä, jokainen löytää itse arvot. Niitä ei voi sinulle kukaan antaa, eikä pidäkään tuputtaa sillä tavalla. Voidaan tietenkin filosofisesti keskustella arvoteorioista, se on mielenkiintoista, mutta kuitenkin. Logoterapiassa lähdetään liikkeelle arvojen olemisesta ja merkityksestä kuitenkin niin, että arvot ovat aina riippuvaisia tekijästä ja kokijasta. Kiitos. Kiitos Leena syvällisestä esityksestä, joka hienosti mun mielestä nyt tuki ja jotenkin konkretisoi tätä Velimatin
niin kuin esitystä. Että tämä niin kuin vie tämmöiselle käytännölliselle harjoittelun tielle, että kuinka me päästään lähemmäksi sitä itseyttä mahdollisesti. Nyt on sana vapaa. Meillä on noin parikymmentä minuuttia aikaa tässä vapaaseen keskustelua, että kummallekin voi antaa hyviä kysymyksiä. Jos vastaväittäjät on mahdollisia, tervetulleita. Kyllä. Tuossa, onko sinulla mikki päällä? Joo. Tuossa aikaisemmin varmaankin Lacaniin liittyen joku kommentoi täällä, mutta tämän voisi vähän laajentaa ja kysyä mole Leenalta sekä Velimatilta, että täällä kysyttiin tämmöistä muilta saadusta sosiaalisesta identiteetistä, jonkunlaisesta käsityksestä itsestä, jonka muut on hyvin vahvasti antanut ja joka ei välttämättä ikään kuin ehkäpä sitten autenttinen minä, jos sellaista on olemassa, niin liittyykö, tunnistatteko tällaista omista näkökulmistanne ja liittyykö tämä eksistentiaaliseen ahdistukseen? Haluatko Leena aloittaa? Tuo on loistava kysymys. Voin lyhyesti, mutta mielenkiinnolla odotan myös sun vastausta. No sanotaan, tämä liittyy ehkä ihan siis tähän sellaiseen, jos nyt niin kuin siihen, että jos todellakin tarkoittaa sitä, että muut määrää sun identiteettiä sun elämääsi, niin ilman muuta se on suuri ongelma. Jos ihmisellä ei pysty olemaan niin kuin sitä, jos ei ihminen pysty niin kuin, käyttämään vapauttaan, luoda omaa identiteettiä, tai varsinkin jos hän myöhemmin vaikka aikuisiässä huomaakin, että hänen identiteettiään on pakotettu johonkin sellaiseen suuntaan, mitä hän ei ole koskaan itse asiassa kokenut omakseen, tai ei ole pystynyt kasvamaan siihen. Silloin yleensä ottaen tulee vaikeuksia ihan varmasti. Voi tulla juuri ahdistusta siitä, että olenko minä vai joku muu. Mutta mitäs veli? Ihan samaa. Tähän voi ottaa joko historiallisen näkökannan tai sitten semmoisen ajankohtaisemman, että varmaan tälläkin hetkellä on ihmisiä, jotka kipuilevat oman identiteettinsä kanssa, elävät sellaisessa perheessä tai yhteisössä, jossa esimerkiksi seksuaalisen identiteetin variaatiot kielletään. Se voi olla yksi hyvinkin suuri, jopa epätoivon aihe kokijalle. Sitten jos mennään vanhempaan aikaan ja tuollaiseen säätyyhteiskunnan kaltaiseen maailmaan, jossa ihmisen elämänkulku oli aika lailla predestinoitu. Että jos se nyt tiettyyn säätyyn ja perheeseen, niin sun odotettiin noudattavan samanlaista tulevaisuusorientaatiota kuin oli tapana yleensä. Tämmöinen dasman, mutta pakotettuna pitkälti. Ja tästähän meillä on hyviä esimerkkejä taiteesta, kirjallisuudesta ja elokuvista. Voi olla oman suvun piiristäkin tarinoita siitä, että miten sellainen saatto herättää ahdistusta, jos vaikka rakastuit, tämmöinen klassinen tapaus, rakastuit eri säätyiseen, niin mitä se saattoi aiheuttaa. Hyvin elokuvallinen ja kirjallinen esimerkki, mutta myös ihan todellinen, tiedän omankin sukuni piirissä tällaisia tapauksia. Sitten taas jos me tullaan nykyaikaan ja sellaisiin päämääriin, jotka vallassa olevat, vaikka aikuiset asettaa vaikkapa, on sitten kysymys koulunkäynnistä, urheilusta tai taiteesta, millaiseksi sinun pitäisi tulla. Varmasti ja erityisesti mitä lähemmäs tulee niin sanottu murrosikää herääminen, kun ihminen alkaa enemmänkin miettiä omaa elämäänsä eri suuntiin. Mutta kyllä lapsetkin jo pohti omaa itseyttä. Minua jäi kiinnostamaan tämä 6-7 lista, minkä sä annat näistä auttavista tekijöistä. Siinä oli siinä mielessä niin kuin mielenkiintoisia näistä listan näistä asioista, esimerkiksi tämä itse transcendentia, tämmöinen desentraatio, eli itsestä niin kuin poispäin suuntautuminen, eli itse transcendenssi niin kuin toisiin suuntautumiseen, jonkun tämmöisen
niin kuin itsensä ylittämisenä, niin, ja samoin tämä desentraatio, eli itsensä katselemme niin kuin pois, tai niin kuin kauempaa itsestä, niin ne on myös niin kuin viisaudessa, viisauden tutkimuksessa hyvin yleisiä tämmöisiä viisautta määritteleviä piirteitä. Ja jos tuolaisella oli tämä harjoitustehtävä, että tietyissä ongelmatilanteissa niin voit kuvitella niin kuin asettuvasi vaikka niin kuin ulkoavaruuteen ja katselet sieltä sitä omaa ongelmaasi, niin sen niin kuin merkitys voi muuttua erilaiseksi, kun sä näet sen kauempaa. Mutta jos sä oot niin kuin kiinnittynä siihen, niin kuin se viisaus niin kuin häviää. Ja tämä liittyy myös usein viisaustutkimuksessa siihen havaintoon, että ihmiset on useimmiten viisaampia suhteessa toisten asioihin kuin omiin asioihinsa. Että me itsemme suhteen välttämättä ei olla kaikkein viisaampia. Ja tässä mä vaan niin kuin itsekin niin kuin loin tämmöisiä yhteyksiä. Joo. Kantin teorian ja modernin tutkimuksen kesken. Mä olen ehdottomasti samaa mieltä. Sä eilen puhuin, mainitsit itse trasseteisiin teidän filokafeessa. Sä tiedä, muistat sä. Mutta olen ehdottomasti samaa mieltä. Ja tuota, niin kuin sanoin tuossa alussakin, että varsinaista tämmöistä niin kuin Frankl itse ihan silloin myöhäisissä kirjoituksissaan sanoi just, että hän haluaa niin kuin estää dogmatismin ja tätä hänen logoteoriansa pitää käyttää niin kuin joustavasti. Ja joidenkin mielestä voi olla nyt, että olen esimerkiksi käyttänyt hieman liiankin joustavasti, mutta todellakin tämä niin kuin se itsen tarkkailu. Tähän itsestä etäännyttämiseen liittyy myös sellainen, niin kuin, että jos on niin kuin, no, se on niin kuin just esimerkiksi aina jännittää, kun on esitelmä tai pitää mennä esittämään jotakin, niin, siinä juuri voidaan yrittää niin kuin ajatella, että mikä on se pahin, mikä tapahtuu. Et mikä siinä on se pahin, mitä voi tapahtua. Ja joillakin ihmisillä se auttaa, toisilla se vaan on vielä kauheampaa, kun se keksii sen pahimmankin. Mutta siinäkin on semmoinen itsestä etäännyttäminen, taikka myös muihin asioihin. Joo. Olen kyllä, Eeva oli ihan samaa mieltä sun kanssa. Täällä on, jos sulla on tuohon samaan, niin jatka vaan. Ja vai, että chatissa on kysymyksiä, Oskari. Joo, mä voin lukea täältä, täällä on suoraan logoterapiasta, että voisitteko vielä luonnehtia tarkemmin, kuinka logoterapiassa käsiteltävän eksistentiaalisen ahdistuksen kohtaaminen eroaa psykoterapiassa hoidettavan psykologisen ahdistuksen hoitamisesta? En mä tiedä. Mutta siis nyt mä sanoisin tuohon noin, että mä täytyy nyt muistaa, että nämä, niin kun me puhutaan niin kun käsitteillä, jotka kuvaa erilaisia asioita. Että kun me puhutaan psykologisesta ahdistuksesta, niin kun tavallaan minusta aika hyvin toi Veli-Matti sitä määritteli, niin se voisi ajatella, että se psykologinen ahdistus olisi enemmän, siis voisi ymmärtää tämmöisenä pelkona, mitä mä sanoin niin kuin pelon ja ahdistuksen välillä. Ja sitten tämmöinen eksistentiaalinen ahdistus on niin kuin tämmöinen epämääräinen olemattomuutta, olemisen kysymystä koskeva ahdistus. Mutta se, että nyt täytyy sellainen asia, niin kuin tavallaan mun mielestä niin kuin terapeuttina sanon, että teoria on teoria ja käytäntö on käytäntö. Eli hyvin paljon myöskin siis se pitää olla ilman muuta teoria siellä pohjalla, mutta silloin kun mennään itse terapiaan, niin tavallaan silloin se teoria tietyllä tavalla sumenee semmoiseksi, niin kuin miten mä kuvaisin, niin kuin selkänojaksi. Mutta se tilanne on silloin käytännössä toinen, sanotaan näin. Mutta että ihan hyvä kysymys ja siinä mielessä en tiedä, koska en ole saanut psykoterapeutin koulutusta niin kuin psykologian puolelta, enkä näissä niin kuin kognitiivisen psykoterapian koulutusta, vaan mulla on todellakin logoterapeutin koulutus. Ja siinä mielessä en uskalla sitä vertailua ruveta sen enempää tekemään. No sitten on molemmille suunnattu kysymys Pertiltä. Aini sitä ennen täällä Maria Maljanen kiittää Leenaa luennosta. Kiitos. Ja
Pertti kysyy, että hiukkasen kysyisin ajankohtaisista tapahtumista lähtien. Miten kuvaisitte eroa keskimääräisen kotona ahdistuneen ilmastoahdistujan ja elokapinaliikkeen aktiivisen toimijan välillä? Joo, mä näin tuon kysymyksen siellä. Ehdin vähän sitä jo miettiäkin. Elokapinaliikehän herättää kansalaisissa monenlaisia tunteita, kun ei ole ihan tietoa siitä, mistä siinä on ilmeisesti kysymys, mutta mä näkisin sen eron siinä, että sellainen elokapinaliikkeen jäsen nuori, joka ottaa sen riskin, että lähtee tuonne jonnekin osoittamaan mieltä, niin on tietyllä tavalla tehnyt semmoisen arvojen suuntaisen valinnan jo. Ja siinä on se ero, arvojen suuntainen valinta, ja luultavasti ne arvot kumpuistaan tuota elämänsuojelun lähtökohdista, ymmärtääkseni. Että tämmöinen tietty riskinotto ja valinta silläkin uhalla, että tulee tuomituksi ja pilkatuksi, on jossain määrin klassisesti aika tyypillinen tämmöinen itseyden ideaalin mukainen valinta. Että voi olla elokapinaliikkeessä monenlaisia orientaatioita, mutta kun kysyttiin nyt tätä, tämä on tietynlaista itsetranssendenssiä siinäkin mielessä, että monenlaiset ilmastoaktivistit, joita nyt kummeksutaan ja paheksutaankin, niin tietyllä tavalla saattavat jo siinä mahdollisissa maailmoissaan, mielikuvituksessaan tai kuvittelukyvyssään nähdä jo, mitä on tulossa ja ennakoida sellaista elämänmuotoa, joka väistämättä jossain vaiheessa tulee. Mielestäni velimatti vastasi kyllä aika hyvin samalla tavalla ajattelen. Ainoastaan mä jäin miettimään tätä ikäkysymystä, että mä tiedän, että siellä kai elokapinassa on hieman vanhempiakin mukana, mutta ehkä se on niin kuin minä ihan tunnustan, että mä komppaan niitä. Minulla on sympatia teidän puolellaan, mutta onko se sitten ikää tässä jo, että en mä jaksa lähteä istumaan sinne kadulle kuitenkaan. Mutta että niin kuin se, että nuorissa on jotain voimaa, jota meissä häviää jonnekin iän myötä. Ehkä ollaan varovaisempia. Mutta veli Matti musta vastasi hyvin. Lukoterapiasta vielä kysellään, että Jorma kysyy, että miten luonnehtisit vielä lyhyesti logoterapian yhteyttä psykologiaan, psykiatriaan ja vielä lääketieteeseen? Ja sitten vielä kiinnostaa kasvatustieteet. Siis logoterapiallahan on hyvin vahva yhteys sinne, koska tämä Viktor E. Frankl oli väitellyt neurologiasta ja lääketieteestä, mutta myöskin filosofiasta. Ja hän oli teki tätä työtään eri instituutioissa ja sairaaloissa ennen joutumista lähteen sitten keskitysleirille ja sen jälkeen jatkoi sitten tätä lääketieteellistä toimintaa. Ja hän näki, että se on osa sitä. Että jossain vaiheessa patologiset lääketieteelliset patologiset mielensairaudet, joita voidaan sitten hoitaa eri tavalla ja pitääkin hoitaa, kun sitten taas toisessa on sitten kupissa on sitten sellaiset asiat, niin kuin tämmöiset, jotka on tämän ihmisen henkisen alueella olevia, joihin sitten on niin kuin kunnon merkityskatoa ja sulla ei ole sinänsä mitään patologista sairautta, vaan sulla on tämä kysymys merkityksestä ja olemisesta, niin silloin siihen on, niin kuin auttaa tämä logoterapia sitten. Mutta ne on yhteydessä ja periaatteessahan nykyään ollaan hyvin paljon, että nämä pitäisi olla silloin, kun ihmisellä on vaikeata. Niin kaikkein parhaat tulokset kaikissa on ollut, että siellä on niin kuin lääketieteellinen hoito, mahdollisesti lääkkeet, mutta sitten myös voi olla terapiaa, keskusteluapua, ja ihan vaikka toimintaterapia ja myöskin sosiaalityöntekijä. Eli paras tulos saadaan aina, kun olisi tällainen ryhmä, jossa on se kaikki ne puolet. Mutta ne hyvin kiinteä suhde on tässä lähtöteoriassa kuitenkin. Hyvä kysymys. Haluatko kommentoida vielä kasvatusta? No mä taas niin kuin ehkä menen siinä. Kyllä se on varmaan, olen yhden lauseen löytänyt Franklilta, jossa se näki, että voidaan ymmärtää
myöskin elinikäisenä kasvuna, kasvatuksena ihmisyyteen ja aikuisuuteen. Ja tämä tietenkin kasvatusfilosofina minulle tämä on niin kuin hyvin tärkeä puoli siinä mielessä. Että, ja niin kuin ennen kaikkea, että niin kuin kasvatus on aina tekemisissä arvojen kanssa, ja niin kuin erityisesti tätähän veli-Matti Värri on aina meille opettanut myöskin, mutta ilman muuta. Chatissa ei tällä hetkellä muita. Mua ehkä kiinnostaisi itse kysyä veli-Matilta. Sä puhuit ihmisestä tai subjektista halusubjektina, että se halu jotenkin määrittää subjektia, ja sitten niin, että jotenkin ideologia määrittää sitten sitä halua, jos ymmärsin oikein, että ikään kuin sitten kapitalistisessa maailmassa tämä kapitalismi vaikuttaa siihen, että mitä ihminen sitten haluaa. Niin miten me voidaan kamppailla meidän halua vastaan? Se on kaikkein suurin kysymys itse asiassa tällä hetkellä. Tietysti täytyy määritellä se halu, sen taso. Mä yritin sitä tehdä siinä kirjassani, että mä otin hyvin positiivisena lähtökohtana halun sinänsä, koska siinä on kysymys meidän ruumillisesta maailmassaolemisesta, aistimellisesta maailmassaolemisesta, joka esikäsitteellisesti, ei-kielellisesti on siis Merleau-Pontin mukaan esimerkiksi haluamista toisen yhteyteen, suhtautumista maailmaan. Ja se on positiivinen. Sitä voisi sanoa, että se, jos joku Platon sanoisi, että siinä on tämmöinen erossuhde todellisuuteen. Mutta että siis, ja halu on siis ontologisesti perustava, mutta se on myös hedonistinen, koska se on aistimellinen ja mielihyvää hakeva. Mutta se ongelma tulee siinä, että tämä meidän mielihyvä olemus tulee tässä tämmöisessä niin kuin instrumentaalisessa tai sanoisiko nyt tämmöisessä, no tämä on vähän tyylissä, mutta kapitalistisessa sosialisaatiossa aina tuotteistetuksi tai valistetuksi johonkin muuhun kuin siihen ihmisessä oleviin parhaisiin mahdollisuuksiin, eli tuotannon ja kulutuksen rattaisiin, kun Herra Markuse oli sanonut 60-luvulla. Tämä on hyvin yksioikoinen ja pelkistävä kuvaus, kun aikaa on noin puoli minuuttia. Mutta siis se mun pointtini on se, että meidän täytyy tulla tietoisiksi siitä, että miten meitä muotoillaan sosialisaation kautta kulloisessakin ajassa ja nimenomaan omassa ajassamme. Mitkä on ne julkilausutut sosialisaation lähtökohdat, koulutuspolitiikan tavoitteet, niin poispäin. Mutta mihin sitten puolestaan nämä tieto-opillisesti, ontologisesti ja jossain määrin metafyysisesti siis perustuu, että minkälaisia uskomuksia siellä on siinä mielessä, mitä pidetään itsestään selvinä ikään kuin, että tämä elämänmuoto, sen täytyy olla tämmöinen, koska se on johtanut tämmöiseen hyvinvointiin. Ja nyt kun se on johtanut kuitenkin kaikesta hyvästä tahdosta ja ponnistusta huolimatta ja hyvinvointivaltioiden rakentamista huolimatta myös vastavaikutuksiin ja ekokatastrofiin, niin juuri sen takia se halun kysymys on otettava vakavasti niin pedagogisessa, ideologisessa kuin poliittisessakin mielessä. Ja pyrittävällä tältä osin tulkitsemaan uudelleen ihmisen mielihyvän kohteita ja niitä laatuja, joihin mielikuva voi kohdistua. Me voidaan elää hyvää ja vielä parempaa elämää, kun me lähdetään tekemään sitä. Kiitos, joo. Manifesti. Joo, hyvä alustava vastaus tähän, pitää pohtia. Nimenomaan alustava. Joo, iso kysymys. Joo. Mutta hei, mä...